Tämä hyvä. Okei, leikkaamo valmis. Nauha käy. Mikään ei syty tuuleen nykytiedon varassa. Se on vähän riskikäs. Noin. Ja kaiken pitäisi olla kunnossa. Moi Anni! Moi! Tervetuloa Kaarlen keskusteluohjelmaan. Kiitos, kiitos kutsusta. Lyhyesti alkuun, kuka olet, mistä tulet? Mä oon Anni Marttinen, mä oon 29V ja mä oon tällä hetkellä SAK-ekonomistina. Mä tuun nyt Kalliosta, mutta alun perin Espoosta ja mä oon Tampereella opiskellut ja käynyt Shanghaissakin siinä vaiheessa ja Frankfurtissa ja tällaista. Mä oon siis kauppatieteiden maisteri ja taloustiedettä lukenut. Kun mä kutsuin sut ja sit sä laitoit mulle viestin, että mistä me puhutaan, ja sit mä vastasin niin kuin mä aina vastaan, että en mä oikein tiedä, mistä me puhutaan, että katsotaan sitten, mistä puhutaan, mut sitten mä jälkeenpäin vähän niin kuin tajusin, että mulla on pari asiaa, joista mä haluan puhua sun kanssa. Mä haluan, että sä selität mullekaan niin kuin ymmärrettävästi taloustieteet. Okay. Mä oon vähän sivistymätön siinä asiassa, right, niin mä haluan ymmärtää, mistä taloustieteissä on kysymys. Sitten mulla on jotain ennakkoluuloa taloustieteiden kohtaan, tsekataan pitääkö ne paikkaansa. Aina, ja sitten katsotaan näitä taloustieteiden ja feminismin yhdistelmää. Mitä on feministiset taloustieteet tai mitä kysymyksiä feminismi herättää taloustieteisiin. Aloitetaan semmoista väitteestä, jonka joku on esittänyt mulle, että taloustiede ei ole samalla lailla tiedettä kuin muut tieteet. Se ei tapahdu tyhjiössä, eikä siinä voi tehdä toistettavia tuloksia, että taloustiede perustuu, tai taloustieteen pohjalla on aina tiettyjä päätettyjä tai oletettuja faktoja, jotka johdetaan siitä tilanteesta, missä maailma sillä hetkellä elää. Pretty much. Ja tämä on ehkä niin kuin semmoinen, mikä aiheuttaa sitä kiistelyä siitä, että onko taloustiede tiede. Ja mun mielestä on vähän sellainen tyhmä argumentti, koska mun mielestä se koko keskustelu pitäisi mennä siihen suuntaan, että taloustiede on tietenkin tiede, ihan niin kuin sosiologia on tiede ja psykologia on tiede, mutta taloustiede ei ole luonnontiede. Tavallaan, että siitä on ehkä yritetty tehdä semmoinen, siis se on yhteiskuntatiede. Ja koska se on yhteiskuntatiede, niin siinä keskiössä on ihmiset, miten me toimitaan. Ihmisethän tekee taloutta. Mm. Ei ole olemassa mitään niin kuin vakuumia tai luontoa tai jonkinnäköistä fysiikan lakeja, miten talous toimii. Mm. Sehän on, miten ihmiset käyttäytyy. Niin se on hirveän vaikeaa. Sittenhän on kehitetty tämmöinen, että sitä yritetään parametrisoida. Meillä on malleja, joilla me sitten niin kuin kyetään kuvata sitä meidän todellista maailmaa. Ja nämä mallit on yksi mun vanha kollega just sanoi vähän aikaa sitten, että mallihan on aina niin kuin kuvaus todellisesta maailmasta. Tässä oli ihan sairaan hyvä analogia tähän, että jos me ajatellaan, että meillä on vaikka Helsingin metrokartta, niin eihän se tarkoita, että kun meillä on se metrokartta, että me tiedetään kaikki Helsingistä. Mm. Me tavallaan voidaan ajatella, että me päästään niin kuin Kampista Kaisaniemeen, miten me päästään. Mutta jos me löydetään itsemme Puistolasta, niin todennäköisesti meillä on väärä kartta. Hmm. Tai tavallaan se, että ne mallit on köykäisiä, mutta ne koittaa kuvata sitä maailmaa, ja me oltaisiin todella hukassa, jos meillä ei olisi minkäännäköisiä malleja. Sitten me mennään vikaan siinä, jos me ajatellaan, että mallit pystyy kertoa meille täysin kaikki tavallaan. Että jos me ajatellaan, että no tämä Helsingin metrokartta pystyy kertoa meille, että miten me päästään Puistolaan, tai miten me päästään Punavuoreen, ei me päästä. Että tavallaan, että se on rajattu, meidän pitää ymmärtää ne oletukset, ne rajaukset, ja sillä tavalla niin kuin johtaa sitä politiikkaa siitä. Että se on niin kuin usein menee siihen, että minkä takia mä ajatellaan, että taloustiede ei ole tiedettä, koska se ei pysty vastaamaan ihan kaikkiin kysymyksiin. Ja niin kuin sä sanoit, että me joudutaan tekemään niitä oletuksia, me joudutaan tekemään oletuksia vaikka, että kaikki ihmiset alkaa samalta viivalta tai kaikilla on samanlaiset mahdollisuudet pyrkiä vaikka rikastumiseen. Mm. Kaikilla on sama tieto käytössä, markkinat on tehokkaat, ihmisiä ajaa kilpailu vietti. Ja eihän tämä niinku pidä paikkaansa tavallaan, että ihmiset on erilaisia ja meillä on erilaisia ihmisiä, erilaisia lähtökohtia, kyvykkyyksiä. Niin tämä on se, että me joudutaan tekemään tosi niinku vähän sellaisia köykäisiä oletuksia ja sitten se voi olla se, että tulkinta menee niinku välillä väärin. Mutta taloustiede on ehdottomasti tiede. Se just noihin taloustieteen oletuksiin näin niinku sivistymättömänä ulkopuolelta katsovana hippinä, niin ne taloustieteen semmoiset oletukset, niin ne on aina tuntunut jotenkin tosi
Jos ei nihilistisiltä, niin vähintään kyynisiltä. Just tällaisia, että ihmisiä ajaa kilpailu tai että talousjärjestelmään osallistuvia yksilöitä yhdistää se, että he kaikki pyrkivät menestymään paremmin kuin, niin kuin kaltaisensa ja sitten on tämä kilpailu ja voiton maksimoiminen ja jatkuva kasvu ja niin edelleen. Ja se on niin kuin ulkopuolelta katsottuna, kun ajatellaan, että kuinka merkittävää roolia talous ja taloustieteet ja talouden mallit niin kuin ajaa meidän yhteiskunnan kehityksessä, niin ulkopuolelta on näyttänyt siltä, että se väestön osa, joka tulee sieltä kauppiksen kautta ja kauppatieteen maisterit ja pankkiirimaailma ja kaikki muu, niin ne niin kuin syö ne väitteet koukkuineen ja sitten ne ei kuulu kritiikin piiriin. Siinä on vähän jo tommoinen, ja sehän on itse asiassa ihan tutkittukin fakta, että kun opetetaan tällaisia niin kuin malleja tai ehkä teorioita, jotka tämä niin kuin neoklassinen talousteoria perustuu uusliberaaleihin arvoihin, eli ne on tosi tämmöisiä kovia, että jos siellä ajatellaan, että pelkästään esimerkiksi rahalla tehty työ on merkitsevää, ja tavallaan se, että kaikki ajaa se kilpailukyky ja ihmiset haluaa maksimoida voittonsa ja on tavallaan, kaikki on rationaalisia, niin nämähän on tosi kovia arvoja ja se vähän niin kuin epäinhimillistää ihmiset. Tai se mitä niin kuin ylipäätänsä, meillä on kaikilla on tunteet, meillä on ennakkoluulot, oletukset, mikä sitten ajaa meitä niin kuin toimimaan epärationaalisesti. Mutta tämä taloustiede on mennyt eteenpäin siinä, että niinku en tunne, no tunnen ehkä muutaman taloustieteilijän, joka ei ehkä niinku ole päässyt siihen kritiikkiin sisään ja jolla ei ole sitä itsekritiikkiä, että tämä neoklassinen talousteoria ei niinku ole ehkä hyvä. Ja iso niinku kritiikki on ehkä niinku makrotalousteorioita kohtaan, että tämä makrotalous on nimenomaan se, jossa pyritään niinku aggregoimaan kaikki ihmiset tavallaan tekemään kaikista samanlaisia, vähän niin kuin robotteja. Ja se on niin kuin sit johtanut siihen, että esim. Finanssikriisi 2008, niin kaikki ne mallit, mitä meillä oli, niin feilas. Ja yhtäkkiä oltiinkin sillä lailla, että hetkonen, vaikuttaako rahoitusmarkkinat tähän meidän reaalitalouteen. Et tulee tämmöisiä shokkeja, koska ollaan vähän tuijotettu niitä malleja sillä lailla agnostikkoina. Niin kyllä se nykyään on mennyt siihen suuntaan, että ymmärretään, esimerkiksi opetuskin on mennyt siihen suuntaan, että kritisoidaan tätä tiedettä ihan sieltä sisältä ja ymmärretään, että nämä oletukset ei pidä paikkaansa ja meidän pitää jalostaa sitä tiedettä. Mutta niin kuin sä sanoit, että se on ihan tutkittu, että jos meillä on pelkästään se neoklassinen taloustiede, niin opiskelijoista tulee pääsääntöisesti niin kuin tällaisia uusliberaaleja arvoja odottavia. Mikä on sitten ehkä se asia, minkä takia mä haluan tuoda esiin sitä, että meillä voi olla myös niin kuin pehmeitä arvoja, meillä voi olla tämmöisiä niin kuin hyvinvointivaltiota priorisoivia, tasa-arvoa priorisoivia arvoja taloustieteilijöinä. Meidän ei tarvitse aina ajatella sitä, että se talouskasvu ja talouskuri on se, mitä meidän pitää niin kuin priorisoida. Tämä on tosi kiinnostavaa, että jos se jonkinlainen niin kuin uusi äänisyys tai kritiikki tai edes kyseenalaistaminen niitä niin kuin vallitsevia jotenkin totuuksia kohtaan kasvaa, kun se jotenkin viimeisen 10-15 vuoden aikana sille just ulkopuolelta seuranneille tullut käsitys siitä, miten kauppis ja kauppismaailma toimii, on se, että sinne tulee lähtökohtaisesti kärjestettynä jo niin kuin sillä tavalla menestyshaluisia tai niin kuin pärjäämishaluisia ihmisiä opiskelemaan taloustieteitä ja sitten, että se taloustieteen kokonaisuus pystyy päästämään sen opiskelijan läpi koko sitä putkesta ilman, että sen tarvii missään vaiheessa kyseenalaistaa sen niin kuin suurempia yhteiskunnallisia tai yhteisöllisiä niin kuin vaikutuksia, että se taloustieteen tietyt todet on niin kyseenalaistamattomia, että niihin ei tarvitse. Joku mun kaveri, joka kävi kauppiksen, sanoi, että hän muistaa itse, että niin kuin talouskasvun kritiikkiin yksi opettaja viittasi sivulauseessa, että jotkut hipit kelaa tälleen. Joo. Ja sitten että, niin kuin siinä oli about kaikki, mitä sen koulutuksen aikana siihen viitattiin. Se on vähän joo, ja niin kuin, että jos meillä on maailma menee niin kuin toki nopeampaa eteenpäin kuin tiede, ja se on hirveän vaikea, sit kun on akateemikko ja tutkija, niin tieteen tekeminen on hirveän hidasta, siinä menee vuosia, siinä voi mennä vaikka 4 vuotta, kun tehdään yksi väitöskirja, niin toki sitten kun nykymaailma menee ihan hirveän vauhtia eteenpäin, ja yhtäkkiä tämä niinku ilmastokriisin tavallaan se dominoiva voima, tai se, että me ollaan tiedetty se pitkään, mutta nythän se on niinku tavallaan tullut tässä kommunikaatiossa ja niinku tässä tavallaan paradigmassa niin todella keskiöinen, yhtäkkiä esimerkiksi
niin kuin EU ja IMF ja Maailmanpankki kannustaa tavallaan myös semmoiseen elvyttävään talouspolitiikkaan, mikä on todella erikoista tavallaan semmoisen pitkän talouskuriajan jälkeen. Ilmastokysymykset on keskiössä, tasa-arvokysymykset, gender-asiat on esimerkiksi IMF kansainvälisessä valuuttarahastossa keskiössä, niin on se hirveän niin kuin vaikeaa sitten, kun esimerkiksi opetuksessa vaaditaan sitten esim. Semmoista niin kuin tutkimuksen tekemistä, niin sitten se yhtäkkiä onkin, että se opetus jää vähän niin kuin jälkeen siitä. Mikä sitten on sillä, että kun me tarvitaan ekonomisteja, jotka ajattelee sillä niin kuin modernilla tavalla, niin se jää usein sitten niin opiskelijoiden myös vähän sillä itse vastuulle, niin. Mikä on sitten tosi raskasta, koska mäkin aloin toki niin kuin kyseenalaistin jo opiskeluaikana, mutta se, että mä opin, mikä on feministinen taloustiede tai niin kuin donitsitalous, josta voidaan puhua vaikka myöhemmin, mutta että mä oon opiskellut itse nää ja sitten niin kuin löytänyt toki myös sellainen samanmielisiä ekonomisteja Euroopasta ja niin kuin maailmalta ja myös Suomesta. Mutta se on niin kuin vähän, jos mun niin kuin henkilökohtainen ajatus kanssa on se, että minkä takia me tarvitaan myös niin kuin opettajille sitä itse kritiikkiä enemmän sinne tieteen sisälle, että on kiinnostusta myös kehittää sitä opetusta. Että tavallaan sitten me saadaan ekonomisteja, jotka ajattelee niin kuin nykymaailmassa pitää ajatella. Mutta tämä on ollut just se oma tulkinta, että taloustieteen toisin ajattelijat tai taloustieteen kriitikot tai taloustieteen kyseenalaistajat on ihmisiä, jotka on vähän niin kuin joutunut siirtymään outcasteiksi, että jos haluaa menestyä siinä verkossa tai kehikossa, minkä se tarjoaa, niin sitten kyseenalaistaminen ei kannata. Se on vähän näin joo, ja se on tosi ikävä puoli. Et kyllä mä näkisin, että Suomessa on tosi poikkeuksellinen ilmapiiri niin kuin tässä, että miten saa kyseenalaistaa, ja se vähän niin kuin luetellaan, jossain Twitterissäkin näkee, että on sanottu, että on homeopaatteja ja jotain höpö-höpö-ekonomisteja ja sitten, että jotka ajattelee, että tasa-arvo on vaikka tärkeä asia tai että sitä pitäisi niin kuin priorisoida, mikä, tai että ajatellaan vähän eri tavalla. Esimerkiksi tämmöinen modern monetary theory, joka niin kuin ajattelee vähän eri tavalla rahoitusmarkkinoista ja tämmöisestä niin kuin keskuspankin ja valtion roolista, tämmöisestä uudesta järjestelmästä, mikä voisi olla mahdollista, niin se on esimerkiksi niin kuin hyvin popularisoitu Yhdysvalloissa ja se on maailmalla yleinen, että on todella niin kuin tunnettuja taloustieteilijöitä, jotka puhuu siitä, mutta se on edelleen Suomessa nämä niin kuin tavallaan emeritusprofessorit, jotka pitää sitä valtaa ja saa näkyvyyttä lehdistössä, niin pitää sitä niin kuin höpöhöpönä. Mikä on sitten tavallaan tosi outoa, että se, musta tuntuu, että tässä niin kuin Suomen tavallaan taloustieteen tieteen sisällä se itse kritiikki on todella vähäistä. Ja mä just vähän aika sitten kävin lounaalla yhden taloustieteilijän kanssa, joka on tullut maailmalta Suomeen, asunut siis Afrikassa ja Abu Dhabissa ja ollut 8 vuotta pois Suomesta, ja hän sanoi, että hän on todella yllättynyt siitä, minkälainen tämä keskustelu ylipäätänsä on siitä, että mikä on tiedettä ja mikä on taloustiedettä, ja hän on, niin kuin, on kiinnostunut gender-asioista ja tasa-arvoasioista, ja sitten kun mä niin kuin vähän sellainen viittasin siihen, että niin, että sähän oot vähän tämmöinen niin kuin taloustieteen kriitikko, niin hän on se, että en. Että se on niin kuin, sehän on niin kuin ammatti tavallaan vaatimus, että sä oot kriittinen. Niin. Jos sä oot tieteen tekijä, niin totta kai sun pitää olla itse kriittinen. Että ethän sä nyt voi mennä sillä, että tein yhden tutkimuksen ja tämä on niinku fakta. Että eikö se ole niinku uskonto sitten? No kun se on ollut vähän niin kuin se fiilis siitä taloustieteestä, että siellä on tiettyjä uskonkappaleen omaisia asioita, jotka ei kuulu sen kyseenalaistamisen piiriin, että ne mallit on kirjoitettu jo, kommunismia kokeiltiin, epäonnistui, kaikki muu keskustelu on turhaa, nyt kyllä on jäljellä vaan tämä niin kuin amerikkalainen versio markkinataloudesta ja meidän tehtävä on kloonata sitä mahdollisimman pitkälle ja sitten just niin kuin toi esimerkiksi, että kun sä sanoit siitä, että gender-asiat, niin niihin viitataan höpöhöpönä tai jotain muuta, niin se on, jos ajatellaan vähän laajemmin, niin kuin, että ei pelkästään taloustiede, vaan liike-elämä laajemmin, niin mulla oli pari vuotta sitten tosi tosi ikävä kahnaus ison yrityksen kanssa, jossa mua kohdeltiin väärin ja mä aloin selvittämään prosesseja siihen, että miten mä voisin ehkä perätä oikeuksiani tai haastaa oikeuteen tai tutkia sitä, niin sit mun ystävä vaan sanoi, että business on business ja Moses on Moses, että sulla ei ole ollut nimi paperissa ja toi on niinku selkeä keissi inhimillisellä tasolla, että sä oot tehnyt sun asiat oikein ja sulla on maksettu rahaa ilman kirjallisia sopimuksia, että on ymmärrettävää, että sä et pyytänyt sitä kirjallista sopimusta siinä vaiheessa, mutta nyt kun tää homma kusee, niin tällaista business on ja tässä on niinku tällaiset arvot ja tää toimii tällä tavalla, että nyt sun pitää vaan niellä tappio, se antaa asian olla. Ja niinku just tohon liike-elämään ja markkinatalouteen ja taloustieteisiin tuntuu, että siinä on niinku valtava pino totuuksia tai niin kuin sillain
kivettyneitä, solidifioituneita totuuksia, joihin meillä ei ole järkeä tai merkitystä tai roolia kyseenalaistaa niitä. Kyllä. Ja sitten, että esimerkiksi jos suomalainen taloustieteilijä haluaa menestyä, ekonomi haluaa menestyä siellä, niin se sahaa omaa jalkaansa, jos se rupeaa kyseenalaistamaan näitä asioita. Ja se on niin kuin nimenomaan just tämmöinen stigma, mikä siinä ehkä voi olla. Mulla on ehkä niin kuin nyt kaksi pointtia tuosta. Mä voisin just puhua ehkä tästä stigmasta, mutta myös tämä, että mitä sä sanoit, että mistä se lähtee, tämä koko markkinatalouden ja sitten niin kuin liike-elämän ehkä semmoinen, että ihmisyys ja ihmiset on niin kuin siellä sen sekundäärisenä, että sen talous... Ne on niin kuin vaiva. Joo, ne on tavallaan se, että niin kuin, no ne tulee nyt sitten niin kuin siellä jäljessä, että tavallaan että maksimoidaan eka tämä voitto, ja sitten jos tulee niin kuin tavallaan saadaan vaikka ihmisille palkankorotus, niin se on niin kuin ihan ok plussa, mutta ei se ole se niin kuin prioriteetti. Sehän on tavallaan se ajattelutapa, ja tämä on lähtöisin siitä niin kuin trickle down economicsista, että me ajatellaan, että kun me maksimoidaan sitä voittoa, ja yritykset saa niin kuin mahdollisimman alhaisilla veroilla tehdä niin kuin hyvä bisnes, niin sitten jossain vaiheessa se valuu sinne pikkusille. Onko Suomessa esimerkiksi taloustieteilijöitä, jotka selkeäsanaisesti ääneen vielä puolustaisi sitä teoriaa, vai onko siitä tullut vaan semmoinen hiljainen totuus tuolla jossain, joka ehkä pitää paikkaansa ja kukaan ei enää puolusta sitä ääneen? No ei olla edes puhuttu varmaan trickle down economicsista tosi pitkään niin aikaa, ja kyllä mä nyt niinku veikkaisin, että kaikki tavallaan sen niinku datan nähneenä, sen, että kuinka paljon varallisuus on keskittynyt sille niin kuin 1% tai promillelle maailmassa, niin pystyy ymmärtämään sen, että ei se varallisuus vaan niin kuin valu sieltä niin kuin työntekijöiden käsiin. Ja mä olin mun vanhassa lukiossa tiistaina puhumassa tästä, ja kun Bidenhan twiittasi vähän aika sitten, sanoi, että trickle down economics never worked. Mm. Ja sitten mä olin siitä ihan se, että okei, no että tämä ehkä voi kääntää jotain tämmöistä talouspoliittista linjaa. Ja sitten mä näytin sen twiitin siellä niille lukiolaisille, ja sitten mä olin sellainen, että no, että ei se vaan se, että niin kuin Trump on rikastunut ja tehnyt niin kuin bisnestään, niin se on vaan saanut niitä sen työntekijöitä rikastumaan. Mm. Että se, että niin kuin työntekijöiden palkat on edelleen niin kuin marginaaliset, työntekijöitä käytetään hyväksi kansainvälisesti, aivan niin kuin kohtuuttomalla köyhyyspalkalla, ja ei se vaan ole tehnyt niistä niin kuin rikkaista. Sitten se yksi tyttö tuli mulle sen luennon jälkeen kysymään, no mihin ne on kaikki ne rahat mennyt? No niille rikkaille. Mm. Tavallaan, että se on siellä rahoitusmarkkinoilla, ne on niin kuin osakkeen omistajille, että kokohan tämä juttu, koko business, niin kuin markkinatalous pyörii osakkeenomistajilla. Että näinhän se on. Ja toi on ollut nyt hurja, tai siis viimeisen parin kolmen vuoden aikana se oma suhde osakemarkkinoihin ja siihen, että meillä on, että se on jollakin tavalla alkanut niin kuin se oma fiilis selkeytymään siitä, että mitä tässä oikein tapahtuu, että meillä on vähän niin kuin kahden kerroksen väkeä. Mm. Että meillä on ihmisiä, jotka käyttää rahansa elämiseen, meillä on ihmisiä, joilla on rahaa elämiseen plus rahaa, jolla pitäisi tehdä jotain. Niin. Mitä mä tekisin tällä rahalla, ja sitten on niin kuin sijoitusasunnot, ja nyt ei puhuta välttämättä mistään rikkaista edes, mun keskiluokkaiset ystävät niin kuin alle 5 000 kuukausipalkoilla tekee nyt sijoituksia ja kerää rahaa ja ostaa pörssikursseja ja muuta. Mm. Ja sitten mulle se ongelma on niin kuin koko ajan jotenkin korostunut siinä, että kun se ei ole oikein reaalitaloutta, että me niin kuin ostetaan vaan niitä osakkeita ja me sijoitetaan niihin firmoihin, ja sitten se meidän ainoa mittari on siinä, että mitä meidän sijoitukselle tapahtuu. Kyllä. Se kysymys ei kuulu, että rakennetaanko me kestävämpää niin kuin taloutta tai kestävämpää ympäristöä ja kestävämpää teollisuutta. Se hyvienkään omasta kulutustoiminnastaan tarkkojen ihmisten sijoitustoimintaan se ei yllä se ajatus siitä, että mihin sitä rahaa pitää käyttää. Joo, ja tuossa on, no paljonhan puhutaan nykyään niin kuin esimerkiksi tämmöisestä vastuullisesta sijoittamisesta, ja oliko se Financial Timesissa vai Guardianissa on puhuttu. Eikö itse asiassa mä näin Forbesissa artikkeliin, missä oli niin kuin, puhuttiin siitä, että yritysten pitäisi, jos ne haluaa menestyä 2020-luvulla, niin pitää alkaa niin kuin adaptoitua tämmöiseen ekokapitalismiin, mikä tarkoittaa sitä, että koko bisnesmalli pitää kääntää siihen, että pyritään olemaan ilmastoystävällisiä ja tavallaan, että sen sijaan, että maksimoidaan vain tuottoa ja voittoa, niin pyritään taistelemaan ilmastonmuutosta vastaan. Tämä tarkoittaa niin kuin prosessien hiilineutralisointia ja whatnot. Mutta se on edelleenkin, niin kuin, että miten tavallaan se koko, sehän, niin kuin, sehän tuhoaa tavallaan sit sen niin kuin markkinakapitalismin ajatuksen, että jos me ei mennäkään sen voiton perässä. Ja jos me ajatellaan, että yritykset tekee vaikka investointeja sellaisiin kohteisiin, jotka on vähemmän tuottavampia, mutta voi niin kuin pelastaa tämän meidän maailman ilmastokriisiltä, niin sehän on niin kuin vähän sit pois siitä järjestelmästä. Ja se on hirveän vaikea varmaan myöntää, mutta että kyllä mä uskon, että niin kuin sinne päin ollaan menossa ehkä. Mutta se, että koko tavallaan se, että niin kauan kuin yrityksillä on motivaatiota ja niin kuin myöskin
mahdollisuus maksimoida se voitto ja tehdä tavallaan näitä muita, ehkä semmoisia niin kuin jotain inhimillisiä palkankorotuksia tai tämmöistä niin kuin hyvää työllisyyspolitiikkaa, työllisyysturvaa ja tavallaan työntekijöiden oikeuksia ajaa ja just tätä ilmastopolitiikkaa, niin mun on hirveän vaikea nähdä semmoista järjestelmää, että se pitäisi niinku myös tulla sit ulkoota päin, mikä sitten kyseenalaistaa sen koko järjestelmän. Joo, ja sitten tuossa vanhana mainostoimistotyöläisenä mä tiedän, että kun tuollaista Forbes puhuu ja yritysten johtoryhmät herää, niin ensimmäisenä soitetaan mainos- ja markkinointitoimistoihin, miten me kerrotaan itsestämme, miten me kerrotaan itsestämme tavoille, joka kuulostaa siltä, että me tehdään vihreätä taloutta. Mutta toi mustavalkoisuus ja ehdottomuus on ollut mulle viimeisen varmaan 10 vuoden aikana se suurin ihmetyksen aihe markkinataloudessa, että miten yritykset, kun meillä on lakiin asti kirjattu tämä, että yrityksen tehtävä on tuottaa osakkeenomistajille voittoa, jos ei yhtiöjärjestyksessä muuta mainita, niin miten ei ole ymmärretty sitä, että se voiton tekeminen ja se kannattavan kestävän talouden tekeminen voisi kulkea samassa lauseessa, vaikka ne menisikin toisinpäin. Kyllä. Että kun nyt on ajateltu niin, että tehdään voittoa ja sen voiton puitteissa kannattavaa kestävää taloutta, niin entä se toinen ajatus, että tehdään kannattavaa kestävää pitkäjänteistä taloutta ja luotetaan siihen, että jos me onnistutaan olemaan yhteisölle hyödyksi, merkittäväksi ja avuksi, niin se tarkoittaa myös taloudellista voittoa. Toi kuilu tuntuu ajatuksen tasolla paljon pienemmältä kuin mitä se käytännössä näyttäytyy. Mm. Et edelleen, vaikka tiedetään kuinka pahassa jamassa ilmastonmuutos on, tiedetään kuinka pahassa jamassa ollaan monella tontilla, niin silti isoilla yrityksillä niin kuin heidän toimintansa näyttää siltä, että ne kokee, että niillä olisi varaa ja aikaa tehdä vielä vaan viherpesutoimia, eikä oikeasti kyseenalaistaa sitä toimintaa. No toi on just hyvä pointti tai siitä, että miten niin kuin, kun se on edelleen se niin kuin voiton maksimointi, mikä ajaa sitä yritystoimintaa. Ja mä en niin kuin ymmärrä sitä, että niin kuin edelleenkin, niin kuin just kun sanoin, että miten voi olla mahdollista, että edelleenkin pystytään niin kuin ajattelemaan sitä viherpesua, mutta koko järjestelmä perustuu sille, että meidän tai yritysten osakkeenomistajia on se, niin kuin sä sanoit, että se on kirjattu lakiin, ja niin kauan kuin on tavallaan se, että koko yritysten toiminta perustuu siihen osakkeenomistajiin ja niiden niin kuin voiton maksimointiin, niin ei se niin kuin, se tulee olemaan se niin kuin viherpesu. Ja nythän on esimerkiksi ollut EU:ssa puhetta tästä niin kuin yritysvastuullisuuden niin kuin lain kirjoittamisesta, ja sen pitäisi nimenomaan mennä noin päin, niin kuin sä sanoit. Mm. Että meillä on mahdollisuus myöskin tehdä niin kuin ihan talouspolitiikkaa. Ajatellaan niin kuin isommassa kuvassa makrotalous, mutta myös niin kuin yritysten mikrotasolla. Että se ajattelu menisi niin, että varmistetaan ensin ihmisten hyvinvointi, turva, vesi, katto pään päälle, koulutus, ja sitten tehdään sitä talouspolitiikkaa, sitä yhteiskunnallista vastuullista politiikkaa, tai itse asiassa se Donitsi-talous, mistä yksi englantilainen ekonomisti Kate Raworth on tehnyt kirjan, ja se on niinku puhunut tästä. Että siellä, mistä se nimi tulee? Se tulee siitä, että se on niinku Donitsin muotoinen. Se Donitsin sisärengas on se raja, ja tavallaan se, että siellä on se pohja, oletus sille, että kaikilla ihmisillä pitää olla se hyvinvointi. Se on se inhimillinen hyvinvointi ja sosiaaliset tavoitteet, ruoka, vesi, koulutus, rauha, sukupuolten välinen tasa-arvo. Kaikki tämmöiset inhimilliset, niin kuin hyvin niin, tämmöiseen pohjoismaiseen hyvinvointivaltioon kuuluvat arvot. Sitten siinä on se itse Donitsi, missä tavallaan tehdään sitä talouspolitiikkaa, yhteiskuntapolitiikkaa, ja sitten se Donitsin ulkoreuna on nämä niin kuin ympäristörajoitteet. Ja siellä on niin kuin tavallaan kaikki se, että sitä talouspolitiikkaa pitää tehdä sen puitteissa. Ja se on, mä oon kanssa tavallaan, että kun aikaisemmin ollaan ajatellut tuo, että meillä on se bruttokansantuote, minkä pitää kasvaa, ja sitten tavallaan meillä on ne komponentit siinä, että on kulutusinvestoinnit, niin, tai mitä kaikkea siellä nyt onkaan, ja mitkä vaikuttaa siihen, niin että ne on ne, mitkä tavallaan tekee sitä, ja sitten meidän pitää maksimoida se bruttokansantuote, niin nyt tavallaan se käännetään päälaelleen, että ensin otetaan se tasa-arvo ihmisten hyvinvointi, ja tehdään se sen puitteissa, katsotaan, että ilmastorajoitukset ei mene yli. Ja sitten sen jälkeen, kun meille tulee tästä kaikesta tavallaan inhimillisestä politiikasta, vaikka talouskasvua, niin se on niin kuin kiva juttu. Hmm. Ja sitten tässä on kokonaan ajattelu myös siitä, että tai minunkin on niin kuin ihmeellistä ajatella, että jos me tavallaan me halutaan kuitenkin kaikille niin kuin hyvä elämä ihmisille, niin jos me mahdollistetaan se, että me tehdään esimerkiksi vaikka teknologiaa tuotetaan tai tehdään niin kuin teknologisia investointeja, niin sehän vaikuttaa siihen, että meidän tuottavuus kasvaa. Hmm. Ja se, että ylipäätänsä nykyään maailmassa
on se, että jos meidän tuottavuus kasvaa, niin me ajatellaan, että no me voidaan tehdä vielä lisää, että me voidaan koko aika kasvattaa sitä BKT:ta. Ja tämä on se, niin kuin, se BKT-riippuvuus, että vaikka me parannetaan tuottavuutta, niin me ei ikinä esimerkiksi vähennetä työaikaa. Niin. Ja se on aina sitä, että me tehdään vaan lisää. Me pidetään se työaika samana ja sitten me kasvatetaan sitä bruttokansantuotetta. Ja se, niin kuin, se kaikki tulee sieltä, että meillä on just niin kuin, tämä yritysten voiton maksimointi, kun yrityksillä tulee hyvä tulos, osakkeet nousee, niillä tulee kysyntää ja me koko ajan palvotaan niitä osakkeenomistajia. Ja sitten samalla tavalla niin kuin, ihan talouksien ja yhteiskuntien kilpailu on mennyt siihen. Tämä bruttokansantuotehan on kehitetty vuonna 1938. Simon Kuznets on ollut tieteilijä, joka sen on kehittänyt. Häneltä pyydettiin Yhdysvaltojen tämmöiseen kongressipaperiin, että hei, että meidän pitäisi tehdä tämmöinen niin kuin vertailu meidän yhteiskunnasta johonkin muihin, niin kuin, muihin valtioihin, että pystytkö keksiä jonkun numeron, mitä me voitaisiin vertailla tätä toimintaa. Ja sitten se Simon oli se, että joo, että katsotaan nyt, ja sitten se ynnää nämä niin kuin valtion transaktiot, ja hän oli sellainen, että no, tässä ei ole esimerkiksi palkatonta työtä, ja älkää missään nimessä käyttäkö tätä hyvinvoinnin mittarina. Tämä on vaan todella tämmöinen yksinkertainen luku, mitä pystyy hyvin vertailemaan. Ja sitten ne päättäjät on sillä lailla, että joo, fuck yeah, tämä on tosi hyvä juttu. Sitten ne alkaa sitä niin kuin käyttämään siis bruttokansantuotetta sillä lailla, niin kuin hyvinvoinnin mittarina. Ja sitten on tullut kaiken keskiö. Minkä takia? Koska se on helppo mittari. Ja se on niin kuin jotenkin, se totta kai jättää niin kuin ulkopuolelle paljon sitä niin kuin hyvinvointia. Mutta se on ehkä ollut nimenomaan se, että kun yrityksillä ja niin kuin valtioilla on se niin kuin yksi mittari, niin se jättää kaiken muun sinne niin kuin arvoon. Ja mun mielestä se on ehkä, että niin kauan kuin esimerkiksi talouspolitiikassa se keskiössä on se talouskasvu, niin on hirveän vaikea nähdä sitä, että esimerkiksi niin kuin saataisiin tasa-arvoista talouspolitiikkaa tai semmoista niin kuin ilmastonmuutoksen taisteluun. Niin, kun musta on myös tuntunut, että esimerkiksi ilmastonmuutoksen vastainen taistelu tai sen ratkaisujen löytäminen on mahdotonta mm-hmm. ja on niin kuin kosmeettisia toimia niin kauan kuin toi Kyllä. totuus pätee. Ja sitten BKT:han on siitä hyvä esimerkki myös, että kuinka syvään se on juurtunut semmoisena ehdottomana, tai niin kuin, että se kertoo just siitä taloustieteiden ehdottomuudesta ja yksilmäisyydestä, että myös vasemmistolaiset poliitikot puhuvat nykypäivänä BKT:stä. Mm. Niin, että siitä on tullut niin kuin yleistermi sille, että miten Joo. meidän taloudella menee. Kyllä. Kun seuraavat vaalit tulee, eri puolueet mm. kertoo, miten heidän toimensa on vaikuttanut BKT:hen viimeisen Joo. 4 vuoden aikana ja niin edelleen. Ja sitten Joo. tuosta Donitsi-taloudesta, niin se on ollut yksi itselle myös näistä niin kuin ulkopuolisena asioita katsovan ihmettelyn aiheita se, että kun se BKT, ei kun ton Donitsin sisäympyrähän kuulostaa vähän niin kuin perustulolta niin. Ettil. Että siinä on perustuloa ja sitten on niin kuin muita asioita, joista pidetään huolta. Että joo, sitä voi ehkä ajatella noin, että kyllähän se sitten niin kuin joko niin, että on perustulo, sehän niin kuin ei ota kantaa siihen, että miten se järjestellään. Että sitten se voi olla esimerkiksi, mikä tämä Modern Monetary Theory, niin siinä on tämmöinen niin kuin no mä en nyt lähde siihen enempää, koska mä en ole niin perehtynyt siihen, mutta että se, että kaikilla olisi niin kuin esimerkiksi tämmöinen niin kuin täystyöllisyys, että tavallaan että valtiohan pystyy tarjoamaan kaikille esimerkiksi työpaikan, että sen ei tarvi myöskään, että se ei riipu siitä, että miten se niin kuin järjestellään, että voiko se olla sitten niin, että kaikilla on työpaikka ja sitten ei tavallaan tarvita tavallaan perustuloa, että se on koko ajan joku, mutta että kyllähän se niin. Mutta toi on tietyllä tavalla kosmetiikkaa, että niin se mikä niin se pihvi näin on siinä Donitsin keskiympyrässä on se, että nyt ensimmäistä kertaa minkään eläinlajin historiassa meillä on sekä logistiset että taloudelliset mahdollisuudet sanoa koko eläinkunnalle, että ei tarvitse huolehtia huomisesta, varsinkin Kyllä. meillä länsimaissa jo just nyt, näin. Mutta isossa Joo. kuvassa koko globaalisti. Joo. Ja tämä ajatus siitä, että me voitaisiin jollakin tavalla buutata meidän talous uudelleen niin, että me voitaisiin sanoa keskivertokansalaiselle, että älä stressaa huomisen toimeentulosta, mieti mikä sun panos yhteisölle on ja miten sä voit osallistua yhteisön toimeen. Kyllä. Ja jos me voitaisiin se turvata ihmisille, niin mun näkemyksen mukaan sen ihan jälkeen me voitaisiin antaa kapitalismin rullata niin Kyllä. villisti ja vapaasti kuin se haluaisi. Ja kun markkinatalous tai kapitalismi uskovaisten kanssa, kun puhuu erilaisista vaihtoehdoista, niin se keskustelu loppuu siitä, että Kuuba, Pohjois-Korea ja Venäjä ovat kokeillut kommunismia, sitäkö haluat. Ja sitten, kun miten se ajatus siitä, että miksi me ei voitaisi lähteä sitä ajatusta, että mitä jos sen ei tarvikaan olla niin mustavalkoista, että on joko kommunismi tai joko kapitalismi tai jotain muuta, että mitä jos me voitaisiin poistaa ihmisiltä tämä suurin
tietyllä tavalla huoli, niin kuin, stressi. Niin, joka poistaa kuitenkin meiltä toimintakykyä ja tehokkuutta ja kaikkea sellaista yhteiskunnan osallistumiskykyä, kaikki ihmisten loppuunpalaamiset ja masennukset ja ahdistukset ja kaikki, niin ne on kaikki niin paljon kiinni siitä, että miten mä pärjään. Kyllä. Niin jos me voitaisiin se turva ihmiselle tuottaa ja sen jälkeen antaa niille markkinavoimille vapaus. Ja sitten kun tässä on vielä se kaunis puoli, joka osittain ymmärtääkseni ehkä liittyy myös sun työhön, että meidän AY-liikkeen rooli yhteiskunnassa muuttuisi aika paljon, jos työtä tekevällä väestön osalla olisi varaa myös sanoa ei paskoille työehdoille. Mm. Että kyllä, joo, ja siis siinä olisi niinku tavallaan niinku työntekijöille lisää sitä neuvotteluvoimaa, mutta se on hirveän vaikea niinku lähteä just analysoimaan sitä, että miten tämä maailma ja miten AY-liike ja tämä niinku kolmikantaneuvottelut, mihin suuntaan ne tulisi menemään, koska tämä niinku koko voimahan on vähän niinku menossa siihen, jos olet huomannut, että tämä koko niinku työehtosopimusjärjestelmä alkaa rappeutumaan, että meillä on teollisuusliittoja, tai siis jotka lähtee esimerkiksi näistä TESeistä, ja että se meidän niinku neuvotteluvoima, tai siis näitä niinku työnantajajärjestöjä, jotka lähtee näistä sopimuksista, että se tavallaan niinku koko momentum on menossa tai se niinku keskustelu ja tämä tilanne on menossa siihen suuntaan, että näitä niinku paikallista sopimista puoletaan. Ja tavallaan niinku, siinä on ollut outoja perusteluja, että kyllähän se niinku näyttää siltä, että halutaan tavallaan alentaa palkkoja, mutta että se, niinku sitä koitetaan naamioida sit ehkä semmoiseen, tai minun sanon naamioida, mutta tavallaan, että ajatellaan, että kun yrityksillä on niin kuin mahdollisuus neuvotella palkat, niin sitten on puhuttu siitä, että pystytään myös korottamaan palkkoja, niin vaikka niitä edelleenkin pystytään myös TESiin. Mutta että sitten on niin kuin Suomessakin on vaarana se, että kun ei meillä ole esimerkiksi minimipalkkalakia, meillä on niin kuin ollut tämä TES-järjestelmä, niin sitten kun TESeistä lähdetään ulos, niin sitten ei ole niin kuin minkäännäköistä garantiita siitä, että olisi niin kuin hyvä palkka. Mutta mulla oli tässä niin kuin just ajatus tuosta, että jos, kun sä puhuit, että jos me varmistettaisiin kaikille ihmisille se minimi hyvä ja sitten annettaisiin sen kapitalismin rullata, niin tämähän on tavallaan sitä, niin kuin, mitä Pohjoismaissa ehkä eniten koko maailmassa on pyritty tekemään. Niin semmoinen niin kuin pohjoismainen hyvinvointi, avoin markkinatalous, semmoinen kombo. Ja nyt niin kuin näyttää, että Bidenin puheista ollaan niin kuin sielläkin menossa siihen suuntaan. Että tavallaan tätä niin kuin ihmisten turvaa yhteiskunnassa kasvatetaan, mutta musta tuntuu, että edelleenkin se koko lähtökohta, ja mä en ole ihan varma, että mistä se niin kuin sit tulee se ajattelu siitä, että ihmiset, jos tavallaan olisi perusturva, niin esimerkiksi miten VM:ssäkin lasketaan nämä niin kuin päätösperusteiset työlliset, kun tämähän on se, että kaikissa hallituksissa aina asetetaan työllisyystavoite, pitää saada se 75%, ja sitten ollaan se, että no VM laskee paljonko me ollaan saatu, ja sitten kun meillä on nämä taloustieteelliset mallit, millä me lasketaan niitä työllisiä, niin siellä on kannustimet on todella isossa niin kuin keskiössä. Että taloustieteessä on niin kuin se voima, että tai ajatellaan niin, että työttömyysturva, jos on liian korkea työttömyysturva, niin se ei kannusta hakemaan töitä. Ja tämäkin on niin kuin se, että tässä tulee niin kuin tosi isoksi ongelmaksi se, että me ajatellaan ihmisiä sellaisena niin kuin könttänä, massana, eikä oteta huomioon sitä, että meillä on esimerkiksi just tämmöisiä ex-nokialaisia, joilla on ihan jäätävä ansioturva. Ja ne ei niin kuin, sit totta kai niillä ei ole kannustinta hakemaan sitä työtä, koska ne voisi saada alempaa palkkaa sitten, kun ne hakee työtä. Mutta sitten meillä on pitkäaikaistyöttömiä, jotka voi olla niin kuin vammaisia, joilla ei ole mahdollisuus tehdä edes jo koko päivä töitä, ja sitten osa-aikatyöt ei mahdollista sitä työttömyysturvaa. Niin tämä niinku järjestelmän pitäisi, ja myöskin se taloustiede, tää on niinku, nyt päästään takaisin siihen luuppiin, että minkä takia sitä taloustieteen opetusta pitää niinku muuttaa, minkä takia sitä pitää kehittää, on, että me otetaan nämä inhimilliset faktorit myös huomioon. Ja se, että jos meillä on esimerkiksi näissä työllisyystavoitteissa on muita ministeriöitä, vaikka sosiaali- ja terveysministeri, ympäristöministeriö, jotka pystyy niinku laskemaan vähän eri tavalla kuin VM, mutta VM:llä on se valta pitää sitä, että miten ne lasketaan, niin se ottaa niinku, se ei huomioi välttämättä niitä inhimillisiä eroavaisuuksia, niitä kyvykkyyksiä, mitä voitaisiin niinku ajatella. Ja tämä on ehkä semmoinen, mitä mä veikkaan, että ollaan menossa siihen päin, mutta pitäisi kehittää. Joo, ja se on jännä siinä niin kuin meidän pohjoismaisessa hyvinvointi, sosiaalidemokraattisessa hyvinvointivaltiomallissa, että siinä kuitenkin otetaan se, että vaikka siellä on pohjalla niitä selkeästi nähtäviä malleja siitä, että miten me ollaan mietitty koulutusta ja terveydenhuoltoa ja kaikkea muuta, että siellä on jo tämän idean ydintä, mutta sitten siellä pohjalla on just kuitenkin näitä tällaisia amerikkalaisesta, tai ei tarvitse edes välttämättä sanoa amerikkalaisesta, vaan tämmöisestä niin kuin yksisilmäisestä markkinatalousajatuksesta, just esimerkiksi tämä, että kun tähän tällaiseen
taloustieteisiin tai markkinatalousajatteluun tuntuu kuitenkin liittyvän esimerkiksi se, että niin kuin ihminen on vaan niin kuin yksilö Excelissä. Että just tämä inhimillisyyskulma, että se taloustieteilijä itse, joka on hyvästä perheestä mennyt yläaste ja lukion kautta yliopistoon ja hankkinut, niin sitten se niin kuin jokainen yksilö verrataan vähän niin kuin siihen. Joo. Ja niitä lähtökohtia ei oteta siinä huomioon. Joo. Ja se, kun esimerkiksi toi niin kuin TESistä irtaantuminen ja tämä keskustelu. Silloin joskus vuosia sitten, kun mä rupesin kiinnostumaan jotenkin, niin kuin, tai yritin vaan hahvottaa tätä, että millä tavalla meidän maailma toimii ja muuta, niin mun ensimmäinen niin kuin oikeisto-vasemmisto-akselille tullut kysymys oli, että hei, että oikeisto kiukuttelee koko ajan tästä niin kuin yleissitovuudesta ja tästä niin kuin sopimusasiasta, ja vasemmisto puolustaa sitä ja AY-liikkeet puolustaa sitä ja samaan aikaan kerjää perustuloa. Mutta eikö nämä olisi esitettävissä samassa lauseessa, että jos annatte perustulon, niin me ollaan valmiita luopumaan niin kuin yleissitovuudesta? Tai että oikeisto voisi sanoa sitä, että hei, me haluttaisiin vapaampaa neuvotteluvaraa niin kuin tässä niin kuin palkkaamisessa ja työsuhteissa, mutta jotta se ei niin kuin aiheuta epäreilua tilannetta työntekijöille, niin lähdetään sitten perustuloajatuksesta liikkeelle. Ja tämä, että sitä on niin kuin huudeltu molemmilta puolilta pöytää vaan niin kuin omaa epistolaa vuodesta toiseen. Kyllä, tuossa on ajatuksena ehkä se, että AY-liikkeelläkin on niin kuin pitkä historia. Tässä Suomen niin kuin AY-liike toki niin kuin puoltaa ja koittaa niin kuin puolustaa tätä niin kuin kolmikantaneuvottelujärjestelmää. Koska heillä on siinä rooli. Niin. Eikö se nyt liity siihen vähän? Koska mulle AY-liikkeen ongelma on ollut, ja mä oon aina kokenut itseni tosi vasemmistolaisena poliittisella kentällä, mutta mulle AY-liikkeen ongelma on siinä, että niiden tehtävän pitää työntekijöiden, ei yhteiskunnan puolta. Ja siis samahan se liittyy EK:hon ja samahan se liittyy kaikkiin muihin, jotka siinä keskustelupöydässä on, mutta että mulle se ongelma on siinä, että meillä on hirveän voimakkaita ja tietyllä tavalla monitahoisia isoja konglomeraatteja, tämmöisiä yhdistyksiä ja liittoja ja muuta, joiden tehtävän pitää vaan jonkun pienen eturyhmän puolta tässä kokonaisuudessa silläkin kustannuksella, että tiedetään, että tämä ei ole pitkässä juoksussa vaikka kestävä malli. Ja niin kuin, että meillä on jotain tällaisia AY-liikkeen tehtävä on kiukutella mistä tahansa irtisanomisista, vaikka se tietäisi, että jonkun työ on tullut joku tietokone, joka tekee 800 ihmisen työ puolessa tunnissa, niin AY-liikkeen tehtävä on silti kiukutella niistä irtisanomisista, mitä siihen tulee. Kyllä, vähän niin kuin näin, mutta se on toki se, että se ei ole, mä en koe, että se on AY-liikkeen ainoa tehtävä, vaan myös se niin kuin totta kai hyvinvointivaltio ja tämä niin kuin tasa-arvoinen yhteiskunta on siellä niin kuin keskiössä. Joo, just näin, mutta että, niin kuin, että se the game is rigged. Joo. AY-liikkeen mahdollisuus osallistua silleen laaja-alaiseen ja pitkäjänteiseen keskusteluun on rajattu sillä, että heidän tehtävä lähtee. Vähän niin kuin markkinatalouden tehtävä tuottaa osakkeenomistajilleen voittoa, niin AY-liikkeen tehtävä on pitää työntekijöiden puolia hinnalla millä hyvänsä. Vähän niin kuin joo. Ja sehän, tässähän on vähän semmoinen Mexican standoff-tilanne, että eri puolella kaupunkia on niin kuin pistoleeroja, jotka osoittavat toisiaan eri pistolilla. Eri puolella siltaa. Niin, eri puolella siltaa tässä meidän Helsingin tapauksessa. Ja sitten EK sanoi, että sori, tämä on markkinatalous, me ei voida mitään, että tässä on tämä BKT jatkuva kasvu, että tämä on meidän duuni tehdä tätä. Ja sitten AY-liike sanoi, että no senior, että niin kuin meidän tehtävä pitää, on nämä työntekijät ja näitä on näin paljon. Tästä olisi mahtavan sarjan. Niin. Joku leffa. Joo, ja sitten on se mun suosikki, mä en tiedä onko se enää duunissa siinä duunissa, missä oli silloin muutama vuosi sitten se AKT-puheenjohtaja, joka ilmoitti vaan silleen yksi kantaa, että jos hallitus tekee pöydällä olevan päätöksen, niin hän laittaa Suomen kiinni. Suomen kiinni? Niin, että hän pysäyttää kaikki rekat. Aivan, niin kuin, että heillä on AKT:lla valtaa, että he voi ilmoittaa, että he ajaa rekkaa, jos niin kuin hallitus tekee tällaista. Aivan, siellä on valtaa. Niin tämä on tämmöistä niin kuin. Ja sitten puolueet on naimisissa tai vähintään kihloissa näiden kanssa, kokoomus, EK ja Vassarit, AY ja Demarit ja bla bla bla, Metalliliitto ja mitä ikinä. Ja sitten meillä on samaan aikaan niin kuin työn todellisuuden ja työn tekemisen luonteen valtava muutos käytössä ja meillä on nämä ilmastonmuutos käytössä. Nyt tämä turvekeskustelu taas. Yep. What the fuck? Kyllä. Niin kuin, että siinä oli, siis että jos ei tämä turvekeskustelu taas niin kuin edes avaa millään tavalla poliitikkojen silmiä sitten, että tehkää tämä järjestelmä. Niin kuin, että siellä on ollut vihreät ja vasemmisto ja
kaikki hallituksessa ja hyvä meininki ja muuta, mutta jotta me saadaan tämä hallitus pidettyä kasassa, niin Jep. sitten me niin kuin tällaista kestämätöntä taloutta tuetaan nyt vielä Jep. monta vuotta eteenpäin. Ja se on niin kuin, että välillä nyt tässä ainakin viime aikoina tuntuu, että tässä niin kuin todella isot asiat, jotka on meille ihan järjettömän tärkeitä meidän niin kuin nuorison tulevaisuuden kannalta. Ja niin kuin se, että leikataan vaikka tieteestä, mutta sitten sijoitetaan turpeeseen. Turpeeseen laitetaan 70 miljoonaa ja 35 miljoonaa leikataan tieteen tekemisestä. Niin se on ihan järjetöntä ajatella sitä, että minkälainen kestävä tulevaisuus me saadaan vaikka meidän nuorille. Niin onko se vastuullista talouspolitiikkaa? Siitä saa olla sit ihan mitä mieltä haluaa. Mutta kun sittenhän se kysymys on irrelevantti, kun kyse ei ole talouspolitiikan kanssa, vaan politiikasta. Niin, mutta eikö tämä ole just se? Eihän talouspolitiikkaa voi irrottaa politiikasta. Niin. Tai siis, että talouspolitiikka... Mutta että jos yritysten tehtävä on tuottaa sitä voittoa niille osakkeenomistajille, niin näiden politiikkojen tehtävä on tuottaa ääniä niille puolueille. Niinpä. Ja sitten se, että onko tämä hyvää tai kestävää talouspolitiikkaa, on irrelevantti kysymys, kun se oikeas kysymys on, auttaako tämä pitämään hallituksen kasassa ja estää keskustaa menettämästä valtavasti ääniä Pohjois-Suomessa. Niin, mutta sen takiahan tässä onkin ehkä se, että minkä takia, kun koitetaan puoltaa tai puhua siitä, että me tarvitaan esimerkiksi talouspolitiikkaan tällaisia, siis mun mielestä talouspolitiikassa pitäisi olla raamit sillä, että me ei voida tehdä päätöksiä, jotka niinku do harm. Tai että talouspolitiikan keskiössä pitäisi olla aina se do no harm tavallaan politiikka, että sä et voi laittaa turpeeseen tavallaan, tai että jotkut tietyt, pitäisi tehdä aina se vaikutusarviointi siitä, miten se vaikuttaa ilmastoon, miten se vaikuttaa koulutukseen, miten se vaikuttaa hyvinvointiin, miten se vaikuttaa sukupuolen välisiin tasa-arvoon. Niin tällä hetkelläkin esimerkiksi tämmöinen vaikka sukupuolten tämmöinen tasa-arvoinen budjetointi, mikä tarkoittaa sitä, että budjetoinnissa pitäisi ottaa huomioon esimerkiksi niin kuin sukupuolten välinen tasa-arvokysymys, miten kaikki budjetointi vaikuttaa siihen, että kuka saa vaikka enemmän rahaa ja miten sitä niin kuin käytetään, niin sitä on Suomessa vaikea tehdä, koska siihen ei ole tarpeeksi resursseja eikä osaamista, ja sitten se on niin kuin tavoite. Mutta sulle ei voi olla sitä, niin kuin, tavoite on kiva, se on aina niin kuin nice, semmoinen nätti juttu, mutta sitten kun sä et oikeasti niin kuin laita resursseja ja niin kuin kehitä sitä prosessia ja osaamista, että esimerkiksi nämä ilmastotavoitteet, ei se ole mitään järkeä, että ne on myös niin kuin ympäristöministeriössä, ja sosiaali- ja terveystavoitteet on pelkästään STM:ssä, niin, koska se kaikki tulee sieltä budjetista. Mm. Kaikki tulee sieltä talouspolitiikasta. Ei me voida puhua talouspolitiikasta ja politiikasta erikseen, kun ne kaikki tulee. Se talouspolitiikka ohjaa koko sitä systeemiä. Niin, kun se talouspolitiikka jakaa periaatteessa työvälineet tai työmahdollisuudet. Niin. Nimenomaan, se jakaa ne resurssit. Niin. Ja sitten kun sulla ei ole resursseja, niin miten sä teet sitä politiikkaa? Mm. Tässä on nimenomaan just esimerkiksi kysymys sitä, että paljon me laitetaan siihen turpeen tukemiseen. Niin se on nimenomaan se, sehän on YM-tavoite tavallaan. Joo. Se, että se mitä ympäristöministeriö tulee, niin mitä ympäristöministeriö sanoo sitten tohon, ne on sillain, no ei voi mitään. Tavallaan niin ja sitten, VM, jos sitä niin turvetta tuettiin tuolla, niin ympäristöministeri Excelit varmaan jostain niin viime seuraavan 10 vuoden hiilipäästöistä niin meni taas silleen, että no voihan hemmetti niin sitten taas. Että... Voi hitto. Mutta toski on se, että meillä on sitten niinku nämä ilmastomarssit tai nämä Greta Thunbergin Fridayt, jotka niinku pidetään. Et meillä on nuoriso, joka on todella huolissaan siitä ja haluaa päättäjiä. Niinku, et me tarvitaan päätöksiä nyt. Et ei ole aikaa hukattavaksi, mutta niin kuin sä sanoit, niin et poliitikkojen niinku tehtävä on miellyttää niitä äänestäjiä. Mm. Niin miten sä pystyt tekemään esimerkiksi keskustassa päätöksiä meidän niinku nuorten tulevaisuuden puolesta, kun sun äänestäjät häviää? Niin, tai että niin, kun keskustahan väisti koko kysymyksen nuorten tulevaisuudesta ja sanoi turvealan työpaikat. Aivan. Niin kuin, että se oli täysin irrelevantti keskustelu, että ei siinä mistään nuorten tulevaisuudesta tarvitse keskustella. Mutta jälleen kerran mä jäin kaipaamaan keskiviivan jotenkin vasemmalta puolelta olevilta puolueilta sitä, että edes joku olisi nostanut keskustelun turvealan työntekijöiden perustulon. Tai käynyt sen keskustelun sitä kautta, että mitä jos me ei tuottaisikaan tätä haitallista alaa, vaan tämä olisi se porukka, jonka kanssa me harjoitellaan sitä, että miten me luovutaan haitallisista aloista. Joo. Niin ainakaan julkiseen tollaisesta keskustelusta ei tullut edes viitteitä. Ja se on esimerkiksi, mitä me ollaan SAK:ssakin, meillä on todella iso niin kuin voima siinä, että me kuulutetaan sitä uudelleen kouluttautumista, mutta sekin on niin kuin toki eri asia kuin perustulo. Mm. Että se on niin kuin välttämätöntä, koska mekin puoletaan tätä niin kuin
ilmastonmuutoksen torjuminen on meille todella tärkeä asia, ja mulle henkilökohtaisesti niin sit se, että kun meillä lähtee työpaikkoja, mutta sitten tavallaan se uusi hiilineutraali teknologia myös mahdollistaa uusia työpaikkoja. Just näin. Että se, niinku, se tutkimusten mukaan se niinku, työpaikkojen määrä on vakio, että häviää ja tulee uusia työpaikkoja, mutta se, että miten me niinku, mahdollistetaan se, että meillä ei niinku, työntekijöitä jää siihen pitkäaikaisen työttömyyteen, on se, että me uudelleen koulutetaan niitä. Ja sehän niinku, vaatii myös ihan hirveästi resursseja niinku, TE-palveluihin. Mm. Niin nämä asiat on ne, mitä pitäisi ottaa huomioon. Ja kyllä me ollaan nähty se, että tässä niin kuin budjetissa ja nyt kun on tämä EU:n elpymispaketti, niin liian vähälle huomiolle on jäänyt se niin kuin vihreän siirtymään vaadittava uudelleen kouluttautuminen. Ja tämä on ihmetyttänyt mua Suomen tapauksessa, kun Suomi on aina pitänyt, niin kuin halunnut ajatella itsestään niin kuin edelläkävijä kansana, innovaatiokansana, joka on keksinyt saatana kuivauskaapia peruskoulun, mitä ikinä, ja niin kuin sitä kuivauskaapista jaksetaan olla niin loputtoman ylpeitä, niin se, mikä mua on hämmentänyt siinä, on se, että kun nyt tämä tilanne on globaali, kaikki maailman isot menestyneet taloudet on tämän saman ongelman varassa, että niiden BKT:stä 20-50% tulee kestämättä tai 70% tulee kestämättömästä taloudesta. Ja me tarvitaan uusia tapoja järjestää työtä, me tarvitaan uusia tapoja järjestää logistiikkaa, me tarvitaan uusia energiamuotoja, me tarvitaan ihan sikana kaikkia asioita, jotka vaatii innovaatioita. Ja niin kuin musta tuntuu, että me tarvitaan tosi paljon vanhasta luopumista ennen kuin meillä on edes tilaa tai resursseja keksiä niitä uusia asioita. Niin tässä Suomi, pieni, rikas, hyvinvoiva, niin kuin valtavan niin kuin silleen robustille jalustalle rakennettu valtio, niin mä en ymmärrä, mikä muu kansa tai niin kuin kansallisvaltio olisi paremmassa jamassa näiden ongelmien ratkaisemiseen. Nythän tuossa niin kuin päästään siihen keskusteluun, että kun sä sanoit, että Suomi on hyvinvoiva ja rikas valtio, niin sitten päästään näihin niin kuin indikaattoreihin siitä esimerkiksi, että Suomessa on vaikka enemmän velkaa, suurempi alijäämä kuin Ruotsissa. Hmm. Niin tämä on niinku se, että sitten tämä oikeistopuoli niin ajattelee, että eihän meillä ole mitään mahdollisuutta. Niin, pitää me ollaan leikata. Velkaisia. Me ollaan velkaisia ja meidän pitää leikata. Niin sitten kun me ajatellaan sitä, että meidän pitäisi tehdä investointeja, just tehdä innovaatioita, tuottaa sitä ja tehdä tilaa niille innovaatioille, niin se vaatii investointeja, se vaatii tukea, se vaatii myös niinku valtion ja yritysten yhteistyötä, että me saadaan tämmöisiä niinku teknologiahabbeja tehtyä ja niinku sitten se keskustelu menee siihen, että no mutta eihän me voida tavallaan sitten, että jos miten me voidaan vaikka, jos me halutaan työllisyyttä nousee, niin sitten pitää leikata työttömyysturvasta, koska se kannustaa kotona olemiseen. Tämä on niinku tämmöinen ikuinen luuppi. Ja musta se on vähän sillai, se on kans outoa, että kun se menee kansainvälisesti, on menossa eri suuntaan ja puhutaan tästä niinku velkapelosta ja velan suhteesta bruttokansantuotteeseen, niin kun meillä on esimerkiksi EKP, OECD, IMF, Maailmanpankki on täällä koronakriisin jälkeen sanonut, että nyt niin kuin elvyttäkää, investoikaa, tehkää talouteen reformeja, että me saadaan kestävä vihreään kasvuun painottuva talous, ja että älkää pelätkö teidän velasta nyt. Niin kuin, että elvyttäkää niin, että teidän ei tarvitse huolehtia siitä budjettikurista. Niin on tämä sillä lailla ihmeellistä, ja me koitetaan niin kuin monet niin kuin ekonomistitkin puoltaa sitä, että meidän pitäisi niin kuin ylläpitää sitä keskustelua Suomessa siinä, mihin niin kuin kansainvälisesti ollaan menossa, koska lopulta, mä just taas, mulla oli hauska siellä mun vanhassa lukiossa, kun mä puhuin tästä, että miksi velkaa kannattaa pelätä, ja sitten yksi poika oli silleen, no, että jos korot nousee. Ja mä oon silleen, että kyllä, että se on niin kuin ihan realistinen ajattelutapa, mutta tällä hetkellä, kun se koko järjestelmä, ja meillä on tavallaan tämmöinen niin kuin keskuspankkikapitalismi, että EKP on niin kuin vannoutunut pitämään korot alhaalla ja tavallaan vannoutunut siihen, että talous saadaan elpymään ja että tämä menee myös sinne reaalitalouteen eikä vaan sinne osakemarkkinoille, niin kauan kun meillä on tämä turva siitä keskuspankista, niin on hirveän vaikea nähdä, että niin kuin tulisi sellainen äkillinen korkojen nousu ja koska se on ollut niin kuin tavallaan se, että nyt Suomikinhan on niin kuin yksi maailman vähiten velkaantuneet maita, että meidän velka tulee niin kuin osumaan 75% bruttokansantuotteesta, mutta kun se muualla maailmalla on niin kuin yli 100%, niin sitä kuitenkin niin kuin myös sitä, että kun pelätään, että miten markkinat tulee reagoimaan, niin tässä on itse asiassa niin kuin tosi hyvä juttu, kun puhutaan vaikka oikeiston tämmöisestä niin kuin talouskuripolitiikasta, että ne on hirveän huolissaan siitä, että meillä niin kuin Suomessa tulee budjetti on alijäämäinen ja kohta me ei saada lainaa markkinoilta, koska meillä on liikaa velkaa, mutta sitten on tämä vaikka EU:n elpymispaketti, joka nyt niin kuin kokoomus on niin kuin sanonut äänestävänsä eitä, joka niin kuin voisi tarkoittaa meille, että meillä tulisi ihan jäätävä
niin kuin rahoitusmarkkinakriisi. Se voisi tarkoittaa, että meillä niin kuin lähtisi korot nousemaan ihan hulluna ja vaikka sit ulkopuolelta rahoitus tai niin kuin EU:n ulkopuolelta rahoittajat ei enää haluaisikaan rahoittaa ja että Suomen myöskin niin kuin luottoluokitus huononisi ja koko EU:n luottoluokitus huononisi. Lyhyesti, miksi oikeistopuolueet yrittää tai haluaa sanoa EU:n elpymispaketille ei? No kyllä se nyt yleinen semmoinen haisu siitä varmaan on, että koska meillä on hallitus, joka haluaa sanoa kyllä. Haa, nice. Nice. Niin, that's why. Tuossa oli nyt muutama asia, johon mä haluan kiinnittää huomiota. Yksi on se, että vaikka Euroopan keskuspankki sanoisi, että elvyttäkää, niin meillä on poliittisia puolueita, luultavasti kaikki poliittiset puolueet, jotka haluaisi seuraavissa vaaleissa sanoa, kuinka paljon heidän toimiensa takia valtiovelka on suurentunut tai pienentynyt. Mm-hmm. Tämä on niin kuin yksi meillä semmoinen poliittinen mantra, jota jauhetaan riippumatta asioihin. Toinen on se, mä oon tästä puhunut välillä tässä ohjelmassakin ja yrittänyt niin kuin kerätä siihen lisätietoa, mutta mä oon yrittänyt selvittää sitä, että mikä olisi pahinta, mitä voisi tapahtua hallitusta valtion velkaantumisesta. Ja mä kysyin ensin ystäviltä ja tuttavilta, jotka tietää mua fiksummin asioista, että mitä voi tapahtua valtion velkaantumisesta, ja niin sitten ne sanoivat, että Kreikka. Ja sitten mä sanoin, että niin, mutta että entä jos se on sillä tavalla, että valtio ilmoittaa etukäteen, että me tullaan seuraavan 10-15 vuoden aikana leikkaamaan kestämättömiä toimintamalleja, kehittämään uusia, meidän talous tulee kyykkäämään ennen sitä. Mm. Niin sitten vähän niin kuin kaikilla meni sormi suuhun, että et luultavasti luottoluokitusta ei laskettaisi, luultavasti ei rankaista sillä tällä ja tolla asialla. Mm. Ja sitten kolmas asia liittyen tuohon niin kuin meidän talouskasvukiimaan, että meillä on niin kuin käyrät, joita me ollaan rakennettu 100 vuotta tämän suuntaisesti, ja ne on niin kuin, tai 130-40 vuotta, ne on lähtenyt jostain kehruujennystä, ja sitten on tullut mittarit ja BKT, ja sitten meillä on niin kuin koko ajan vaan silleen niin kuin nuoren miehen erektio ollut se viimeiset niin kuin X vuotta. Niin sitten nyt ollaan koko ajan yhtä huolissaan siitä, vaikka tiedetään, että iso osa siitä mäestä lepää malleille, jotka meidän pitää saada pois. Kyllä. Niin kuin, että siellä on toimintamalleja, jotka ei vaan kestä seuraavaa 100 vuotta, että me ei voida tehdä polttomoottoriautoja, me ei voida tehdä ihmisten pyörittämiä toimistotöitä, tai me ei voida tehdä turvetaloutta tai jotain muuta. Mutta kato, kun sehän on niin vaikeaa, että ethän sä voit poliitikkona tehdä tuommoisia päätöksiä, kun sä menetät sun äänestäjät, niin sä oot sillä lailla, että seuraava hallitus sitten ehkä, tai että mutta nythän nämä poliitikot on kuollut sitten. Nyt koronan jälkimainen, jossa kun hallituksemme yrittää keksiä, että miten tästä selvitään, niin nyt joku kokoomuksen jäbä oli jo, että siellä hallitus on jättämässä seuraavalle hallitukselle velat maksettavaksi. Niin kuin, että tämä on niin vitun crazy tämä kaikki. Mutta että se suurin hämmentävin juttu mulle on se, että kun uskotaan ja toivotaan ja vaaditaan sitä nousevaa käyrää, niin onko se nouseva käyrä tärkeämpi kuin se, että meillä on niitä toimintamalleja, joista meidän pitäisi päästä eroon? Koska mun näkemys on se, että jos me kuvitellaan tämmöinen utopia, että me päästäisiin eroon meidän haitallisista malleista, ja me vaikka Suomena onnistuttaisiin valtavan hyvin luomaan uusia toimintamalleja sekä työn järjestämiseen että energiapolitiikkaan, saatana sähköiset lentokoneet, mitä ikinä, ja Suomi onnistuisi olemaan siinä. Niin jälkeenpäin, jos me katsottaisiin sitä talouskäyrää, niin se luultavasti menisi näin. Mm. Että siellä on notko jossakin vaiheessa, jossa luovutaan niistä vanhoista ennen kuin uudet on tullut niin kuin kunnolla voimaan. Tämähän on se tavallaan se ajatus. Mutta tätä. Mutta kun hallituskausi on 4 vuotta. Niin, just näin, mutta sitten jos irtaudutaan hetkeksi siitä hallituskausista ja niin kuin puhutaan vaan siitä, miten ihmiset, jotka uskoo markkinatalouteen ja talousmarkkinoiden jotenkin semmoiseen niin kuin monoliittisuuteen, niin niille näyttää olevan mahdoton ajatus se, että se käyrä tekisi jossain vaiheessa notkon. Niin, tavallaan se huoli siitä, että mitä jos se tekee notkon eikä nousekaan sieltä. Tavallaan, niin. No mutta siis sehän on niin kuin loogisesti, jos me investoidaan tuottaviin kohteisiin ja semmoisiin, että esimerkiksi niin kuin teknologia ja koulutuksen tiedetään olevan myös ihan tällainen niin kuin neoklassisen talousteorian mukaan niitä, jotka tuottaa pitkällä aikavälillä niin kuin talouskasvua. Mutta sitten esimerkiksi, jos me ajatellaan, onkohan tässä itse asiassa niin kuin Suomessa on tämmöinen niin kuin tavallaan tarjontapuolen niin kuin talouspolitiikan ehkä semmoinen niin kuin agnostisuus siihen, että ajatellaan, että pelkästään tarjontapuolen toimet, että esimerkiksi vaikka se niin kuin leikkaaminen ja kannustimet on ainoa, mikä vaikuttaa niin kuin pitkällä aikavälillä tai vaikuttaa. Että se niin kuin ajatellaan, että esimerkiksi jonkunkaan mä kävin keskustelun siitä, että vaikka esimerkiksi niin kuin koulutus aiheuttaisi tai koulutukseen panostaminen tai olikohan se niin kuin mielenterveyspalveluihin, että se niin kuin aiheuttaisi vaan semmoisen niin kuin lyhyen aikavälin
niin kuin kysyntäpuolen nousun sinne talouskasvuun, mutta sitten se niin kuin tasapainottuisi pitkällä aikavälillä. Että se olisi oikeastaan vain niin kuin lyhyen aikavälin ja sitten ajatellaan, että on se talouden niin kuin suhdannekäyrä tai se niin kuin peruskäyrä on kasvava ja suhdanteet menee näin. Että sitten ajatellaan, että sillä ei oikeastaan ole hirveästi vaikutusta pitkällä aikavälillä, jos me halutaan miettiä Suomen talouskasvua. Mikä sitten on, niin kuin, että tässä menee myös vähän sitten semmoisiin niin kuin uskomuksiin ja semmoisiin, niin kuin, että mitä tutkimuksia sit niinku käytetään hyväksi meidän niinku talouspolitiikassa. Et toi on niinku vähän se ajattelutapa, mikä mulla oli joku ajatus, mistä sä sanoit tosta. Niin, siis siitä, että mitä sun kaverit oli sanonut siitä, että mennään vaikka Kreikan niinku, tielle. Niin toikin on niinku, tossa, jos sanotaan noin, niin musta tuntuu, että ihmiset ei välttämättä ymmärrä sitä, että minkälainen tämä niinku keskuspankkisysteemi meillä tällä hetkellä on. Et jos me ajatellaan nimenomaan just sitä, että mitä Kreikalla kävi. Meillähän oli silloin Euroopan keskuspankki, joka oli vannonut, että jotta jäsenmailla on kannustimia pitää talous hyvässä jamassa, niin keskuspankki ei tule pelastaa. Et tavallaan tämä on semmoinen niinku keskuspankki sovereign katkos, että on niin kuin valtiolla ja keskuspankilla ei ole yhteyttä, mikä niin kuin mahdollistaa sen, että ei tule sitä moral hazard, että valtioille ei ole mahdollisuutta kerryttää liian suuria alijäämiä. Sitten kun näin kävi, koska sitten on ajateltu ehkä niin kuin sitten Kreikassa jossain vaiheessa oli niin kuin semmoinen, että, no, että kyllä se Euroopan keskuspankki kuitenkin pelastaa ja sitten se pelastikin, niin siinä on vähän se niin kuin että nyt meillä on syntynyt semmoinen keskuspankki-valtio-yhteys, tiedetään, että vaikka de jure, niin kuin tavallaan Euroopan keskuspankki ei ole yhteydessä valtioihin, mutta sitten de facto se kuitenkin pelastaa ja ostaa meidän valtion velkakirjoja. Et meillä on se yhteys silti, ja se on vannonut, että se pitää nämä rahoitusolot suotuisina kaikille jäsenmaille. Niin esimerkiksi niin kuin sä sanoit siitä, että keskuspankki, kun se viestii siitä nyt tällä hetkellä kriisin aikana, niin Euroopan keskuspankki on sanonut, tämä vaan Lagarde, se sanoo jossain viestissä, että me pidetään rahoitusolot suotuisina. Niin sehän on se, mikä saa niinku rauhoittumaan kaikki markkinat. Markkinat odottaa sitä viestiä sieltä ja ne on se, että okei, noit EU menee ihan hyvin. Sitten kun tulee esimerkiksi nyt tällä hetkellä on tullut tämä Suomen kriisi tästä oikeistosta, että tuleeko ne hyväksymään tätä EUn elpymispakettia. Niin nyt on esimerkiksi niin kuin rahoitusmarkkinoilla on tullut kyselyjä niin kuin meidän asiantuntijoilta, siis pankkiasiantuntijoilta, että mitä siellä tapahtuu, että niin kuin, tuleeko siellä joku kriisi, hajoaako EU. Että se tavallaan, että sitten kun meillä on oikeisto, joka ajattelee, että me halutaan ylläpitää tätä niin kuin taloustasapainoa, niin yhtäkkiä ne on se, joka aiheuttaa sen niin kuin mahdollisen kriisin. Että kyllähän me niin kuin Suomessa me ollaan niin kuin meidän talous ja sen talouden stabiilius on riippuvainen EU:sta. Ja sitten kaikki, jos me yritetään, jos vähäkään niin kun näkyy viestiä siitä, että me ehkä vaikka lähettäisiin EU:sta, niin se horjuttaa sitä tasapainoa. Ja se on vaan niin kun se järjestelmä tällä hetkellä. Että kun meillä on rakennettu tämä EU ja sen systeemi, niin sijoittajat olettaa, että me pysytään vakaana. Ja kaikki viesti, mikä rauhoittaa markkinoita, ja viesti, mikä horjuttaa, niin horjuttaa. Toi tuntuu usein sekä niin kuin markkinatalouden että myös politiikan kanssa, niin se tuntuu, että meidän niin kuin kärryjen edessä on hevosia, joita kukaan ei enää ohjaa, kukaan ei ollut paikalla suitsemassa niitä hevosia, kukaan ei ollut sitomassa niitä siihen kärryyn, ja sitten kaikki kärryssä matkustavat on vaan sitä mieltä, että ne nyt on ne hevoset. Niin. Ja tämä on niin kuin se talouselämän ja markkinavoimien kanssa, kun musta tuntuu, että niin kuin tollaisen yksisilmäisen yritysten tehtävä on tuottaa voittoa ja niin kuin kaikki tämä, mitä siihen liittyy, niin sellaisen talouden puolustajia ei enää hirveästi on. On ihmisiä, jotka puolustaa sitä, että se nyt on näin. Joo. Ja että se tuskin voi sitten muuksi muuttua, ja tämä on tätä kaikkialla muuallakin maailmassa, mutta tuntuu, että on hirveän vähän enää niin kuin ääniä, jotka sanallistaa sen, että tämä on ehdottomasti paras. Kyllä. Siis näinhän se on, ja siis mulla on ihan tommoinen niin kuin sama fiilis myös niin kuin siitä suomalaisesta keskustelusta. Just näin. Ja nyt me ehkä päästään tavallaan siihen, että mistä me aloitettiin tämä, että se niin kuin stigma
se, että minkälaisen leiman sä saat ekonomistina ja taloustieteilijänä otsaan, jossa niin kyseenalaistat tätä markkinataloutta, että sittenhän susta tulee kommari. Rupesit sä havahtumaan omaan kommunismiisi jo kouluaikana vai vasta sen jälkeen? Aivan. Mä en edes tiennyt, että niin kuin, mä olen niin kuin aina pitänyt itseäni myös sellainen arvovapaana, niin kuin kaikki taloustieteilijät hän on, että niihin ei vaikuta arvot ollenkaan, eikä ideologia, että me ollaan todella neutraaleja, mikään sisältä kuolleita. Kyllä joo, sisältä kuolleita ja harmaita ja mustia, mutta tota, että tavallaan se, mehän ajatellaan, että se meidän opetus on täysin arvoneutraalia ja ettei se niin kuin perustu mihinkään, että me saadaan vaan tiukkaa faktaa. Ja kyllä se oli se ajattelutapa silloin, mutta kyllä mä niin kuin opiskeluaikana ja kyseenalaistin, että hetkinen, että nämä mallit, mitä mulle opetetaan, niin mä halusin mennä opiskelemaan taloustiedettä just sen takia, että mua hämmensi eurokriisi, se koko finanssikriisi. Ja mä olisin, että miten voi olla mahdollista, että tämmöinen kriisi tulee. Ja siinä aikana, kun mä aloin opiskelemaan 2011 suoraan lukiosta, niin oli, eurokriisi oli niin kuin kovimmillaan päällä. Ja sitten mä tulin niille luennoille ja mä puhuin, sit, niin kuin keskustelin opettajien kanssa siitä, että no, mut hei, et, jos euro on näin niin kuin vikainen valuutta, niin miksi meillä on euro? Olitko ollut kiinnostunut talousasioista jo lukioaikana? Joo. Mä olin siis, mulla tuli semmoinen, mä olin tosi niin kuin yhteiskuntatieteiden, niin kuin, mua kiinnosti yhteiskuntatieteet ja historia ja kaikki. Ja sitten mä aina kerroin tämän saman story, mun opettaja Henri Ruusuvuori, niin se aina varmaan nyt lukee kaikista blogeista ja muista, kun mä kerron tämän, kun mä oon ollut sen kurssilla. Ja tota, mä istuin siellä eturivissä ja sitten mä koko aika vaan kyselin. Mulla on ihan samanlaisia kysymyksiä, mitä nytkin on, että kun he kertoo mulle teorioita, niin mä oon se, että no mut miksi näin? Ja sitten mä haastoin sitä ja se oli sellainen, että nyt mulla on Anni sulle vastauksia, että sun pitää mennä yliopistoon, jos sä haluat näitä vastauksia. Niin mä oon se, minä menen yliopistoon, en mä niitä vastauksia sielläkään saanut. Että sitten se on koko aika tämmöistä niinku opettelemista ja kyllä mä niinku silloin ekana vuonna, niin mulla oli pari mahdollisuutta niin kuin just opettajien ja professoreiden kanssa keskustella siitä, että minkä takia meille opetetaan näitä malleja, jotka ei ole toiminut. Niin oli sellainen, että no, mutta kun tämä on niin kuin, että sun pitää oppia ne, niin sit sä opit kritisoimaan tai jotain. Ja sit se oli hirveän vaikea myöskin pänttää sitä, niin kuin, sitä kirjaa, esimerkiksi makrotalouskirjaa, missä opetetaan näitä malleja, jotka ei ole toiminut. Ja sitten mä tavallaan jouduin unohtamaan sen mun kriittisyyden, jotta mä pääsen sitten entistä läpi. Niin, just näin, joo. Ja se oli, niinku, se oli jotenkin tuskallista. Että sittenhän mä niinku menin ne opinnot läpi sillä lailla, että no mä ymmärrän tämän, että totta kai, että miksi mä en vaihtanut taloustieteestä pois. Oli se, että mä olin se, että mun on pakko ymmärtää nämä, jotta mä voin kritisoida. Mm. Että mä haluan joutua siihen, niinku, siihen rooliin, että mä nyt, että tää on tylsää, mä en usko tätä, niin mä jätän tämän. Mikä se on niinku todella monen niin kuin niin tilanne on, joo, ja se niin kuin kohtalo. Joo. Ja se, että mitä, minkä takia mä, niin kuin, mä ajattelin, että jos on ainoa, joka rupeaa niin kuin puhumaan tästä ja tuo tätä esiin, siis en ole todellakaan ainoa, meillä on Suomessa briljantteja ekonomisteja, jotka myös puhuu tästä, mutta et, mä oon ehkä niin kuin tuonut sitä niin kuin feminismiä sit siihen. Ja mä oon sille, että mulle on ihan sama, saaks mä sen leiman, koska mulle niin kuin, mua motivoi se, että niin kuin yhteiskunta ja talouspolitiikka ja tiede menee parempaan suuntaan, tai se niin kuin opetus. Ja se, että mä oon nyt, kun mä oon puhunut tästä, tuli tällä viikolla se me naisten juttu, niin mä oon saanut, niin kuin, en mä osaa laskea kuinka monta niin kuin viestiä Instagramin DM:ään semmoisilta nykyään taloustiedettä opiskelevilta naisilta ja miehiltä, jotka olisivat, että kiitos, että sä puhut tästä, koska mä olin just vaihtamassa niin kuin opintoja. Et mä olin just sillä lailla, että se on ihan kauheeta, että mä oon niin kuin kokenut, että mä en saa puhua vaikka feminismistä, mä en saa olla feministi siellä, että mun pitäisi olla, siis niin kuin jotkut tullut sillä lailla, että pitäisi mennä jopa niin kuin sovinismiin, että pitäisi niin kuin haukkuu melkein naisia, tai olla sillä lailla, että eihän, että naisen 83... Siis ämmäthän ei ymmärrä taloustieteitä. Niin, siis eihän me tiedetä mistään mitään. Siis tämähän on niin kuin jo vuosisatojen aikana todettu, että saatana ämmät ei ymmärrä taloustieteitä, koska niillä on liian pehmeä sielu, niin naiset ei pysty kovin numeroihin, niin, ja sen siis, takia talousjohtajan pitäisi aina olla mies. Niin, ja siis meillä on menkat ja kaikki. Niin, ei tiedä. Ihan niin, niin kuin hyper hysteerisiksi. Te laskette väärin niin. EMS:n aikaan. Mentäisiin jo, ruvetaan itkeä siellä, eikä voida olla tarpeeksi kovia. Mutta toi oli yksi niistä syistä, miksi mä jotenkin innostuin ihan valtavasti, kun mä törmäsin suhun, on se, että kun mulla on ollut se fiilis, että taloustieteessä on ollut se valtti, että siellä on semmoisia. Mä niin dikkaan siitä mielikuvasta, niin mä esitän sen semmoisena 26-vuotiaana, 4. vuotta taloustieteitä opiskelevana jäbänä, joka pukeutuu kolmiosaiseen pukuun jo kouluvuosina, että se on valmis sinne Lontoon pankkimaailmaan. Mm. Niin se jäbä, kun se kuulee jonkun kritisoivan taloustieteitä tai meidän talousmalleja tai tapoja toimia, niin silloin niin saatana helppo vaan tuhahtaa, että toi ihminen ei ymmärrä, miten maailma toimii. Niin. Et siihen, et jos menee siihen talousmaailmaan, ottaa sen niin kuin ne uistimet koukkuineen,
niin se on niin kuin uskonto tai salaliittoteoria, että se on absoluuttinen, koska se lähtee se keskustelu siitä, että maailma on ollut tällainen 100 vuotta, miksi se mihinkään muuttuisi. Laissakin lukee, että yrityksen tehtävä tuottaa osakkeenomistajille voittoa. Mä teen itseni, perheeni, sukuni ja kansani niin kuin puolesta palveluksen ja täytän kaikki mulle esitetyt vaatimukset, kun mä päädyn Lontooseen pankkiiriksi ja tienaan 2 miltsiä vuodessa. Että mä olen kritiikin ulkopuolella sitä kautta, ja siis se on niin kuin inhimillisellä tasolla tai yksilötasolla, mä oon täysin samaa mieltä, se on kritiikin ulkopuolella. Mm. Se tekee just niin, niin kuin sitä on ala-asteesta asti, niin kuin se menestyy niillä mittareilla, niin, mitä koulu on siltä odottanut. Kyllä. Mutta toi on niin kreisiä, että talouselämä pystyy, tai talous, niin kuin taloustieteet pystyy suhtautumaan kaikkeen sen kritiikkiin niin, että kun tää on tällaista. Joo, ja siis mä teen tämmöisen nyt confessions, mitä mä en ole varmaan koskaan eikä julkisesti sanonut, mutta mä oon varmaan vielä 2012, silloin niin mun ekoina opiskeluvuosina, niin mä oon väitellyt mun yhden ystävän kanssa siitä, että voiko niin kuin maailmassa olla mitään muuta järjestelmää kuin markkinakapitalismi. Ja mä olin niin kuin silloin käynyt mun ensimmäisiä opintoja, ehkä niin kuin opiskellut just sen pääsykoekirjan. Ja niin mä olin sellainen, että miten sä voit ajatella noin, että koko historia on opettanut sen, että niin kuin suhteellinen etu on se, mikä ajaa meitä. Että tavallaan se, että eihän me niin kuin voida, että vaikka me ollaan yritetty jotain semmoista niin kuin omavaraistaloutta, että meillä olisi kaikilla jotkut plantit ja me niin kuin viljeltäisiin ruokaa. Ja niin kuin, mutta sitten jossain vaiheessa se menee siihen, että ihmiset alkaa ajattelemaan, että okei, no että tuolla on enemmän, että toi on parempi siinä neulomisessa ja mä oon parempi viljelemisessä, niin ehkä ton kanssa siis tehdä tätä ja sitten siitä tulee vaihdantatalous. Niin toi on niin kuin, siis toihan niin kuin tavallaan pitää paikkaansa, en mä niin kuin väitä, että suhteellinen etu ei ole olemassa, mutta se niin kuin kritiikki tulee sit siitä, että miten tämä niin kuin, esimerkiksi niin kuin rahoitusmarkkinajärjestelmä ja sitten tämä niin kuin yritysten maksimointi. Siis voidaan niin kuin tehdään tota vaihdantaa, pidetään niin kuin vaihdantatalousmarkkina, niin kuin sä sanoit, pidetään markkinaliberalismi, mutta että mahdollistetaan se, että kellään ei ole niin kuin riskiä joutua köyhyyteen, tai kellään ei ole riskiä esimerkiksi siinä, että sairastuu syöpää ja joutuu kuolemaan, koska ei ole rahaa. Just näin. Niin toi on ihan järjetöntä. Niin tavallaan se, että pidetään kaikki muu, mutta hei, niin kuin pidetään meidän hengit, niin kuin tyypit elossa, please, ja tämä maailma niin kuin hengissä. Niin kuin siitä tulee se Donitsi-juttu. Joo, ja sitten kun ajatellaan sitä, että jos ajatellaan tästä, niin kuin sille otetaan vaikka tämmöinen 2000 vuotta taaksepäin ja mietitään meidän isoja vastoinkäymisiä maailmassa, sotia ja niin kuin tällaisia asioita, mihin me ajatellaan jotenkin niin kuin kärsimys. Meillä on myös kristillinen ajatus siitä, että kärsimys on jotenkin asia, josta me päästään eroon, koska saatana. Älä kysy lisää tietoja, tämä on monimutkaista. Mutta että se, että meillä on, koska saatana, niin kärsimys on niin kuin tullut jäädäkseen maapallolle, ja niin kuin me ei voida tehdä sen poistamiseksi mitään. Mutta sitten jos me katsotaan meidän kärsimystä pitkällä, niin siellä on nälänhätää, siellä on sotia, siellä on niin kuin siellä on hädästä ja pelosta kummunneita asioita, jotka on perustunut just siihen, että miten minulle ja meidän heimolla riittää ruokaa tai elintarvikkeita ja kaikkea muuta. Ja nyt meidän logistiset järjestelmät ja logistinen kyky tavaroiden liikuttamiseen on silleen räjähtänyt viimeisen 20 vuoden aikana. Me eletään suuremmassa yltäkylläisyydessä kuin koskaan aikaisemmin. Suomalaisen keskiansio on joku 3 500 euroa tai mitä se on. Niin ihmisen hengissä pitäminen sille aika hyvilläkin lähtökohdilla, niin maksaisi ehkä tonni 200 euroa kuussa, mitä ikinä, niin kuin täällä meillä, missä on niin kuin näin. Niin se, että me voitaisiin niin kuin silleen tehdä silleen vuosituhansien tai niin kuin isossa kuvassa vuosimiljardien mittakaavassa jotain täysin poikkeuksellista ja poistaa joltakin eläimeltä niin kuin selviämisen hätä. Kyllä. Ja se, että mitä se tarkoittaisi meidän luomista ja ongelmanratkaisuvoimalle tai sellaiselle, että, niin kuin, että kun sehän poistaisi jo lähtökohtaisesti sitä semmoista meidän niin kuin kyynärpää kautta kilpailu kautta naapuri, niin on vihollinen ajattelu. Niin kuin, varmaan sille pitäisi antaa joku 10, 20, 30 vuotta, että ihmiset oikeasti pystyisi sisäistämään sen, mitä se tarkoittaa. Mutta tämä on mulle se nyt kaikista hämmästyttäviä asia 2021, että kuinka vähän me kyseenalaistetaan niitä 100 tai 150 vuotta sitten luotuja malleja, kuten markkinatalouden toimintamalli ja politiikka tai demokratia nykyinen malli. Mut se on jotenkin niin kuin vaikea, että mä en ole mikään niin kuin antropologi, että alkaisi niin kuin lähteä sitä, että miten kulttuuri ja ihmisten arvot ja tavallaan se ymmärrys inhimillisyydestä on muuttunut, kun mä just katsoin tämän dokkarin HBOlta, Exterminate All the Brutes. Se on ihan sairaan hyvä. Siis se on, kertoo tästä niin kuin kolonialismista ja tämmöisestä niin kuin valkoisesta ylivallasta. Okay. Ja miten niin kuin meidän historiassa ja koko historian kertomus on niin kuin
deletoinut kaiken sen siitä, miten niin kuin esimerkiksi valkoiset on käyttänyt hyväksi niin kuin mustia ja eri kansoja ja alistanut. Ja, niin kuin, niin sitten se koko tavallaan kehitys siitä, että onhan se nyt niin kuin tasa-arvokysymykset, niin onhan se nyt niin kuin muuttunut ihan järjettömästi satojen vuosien aikana, kun jossain vaiheessa orjuus on ollut ok ja valkoiset on voinut alistaa kaikkia kansoja. Niin se niin kuin ymmärrys siitä, niin se on hidasta, mutta että se on kehittynyt, niin siis jotainhan niin kuin ihmisten niin kuin käsityksessä inhimillisyydessä on muuttunut. Niin sitten että tavallaan ajatus siitä, että jos meillä on nyt niin kuin tullut jotain, että kyllähän se kaikki tulee sieltä niin kuin kolonialismista ja imperialismista, että on se kilpailu, valtiot kilpailee, se kenellä on rikkauksia, se pärjää paremmin. Niin, ja sitten, että me voidaan hyödyntää sitä ja että tavallaan hyväksikäyttö on ihan ok. Että eikö ne ole niin kuin kaikki tullut sieltä? Niin sitten se, että miten me päästään siitä, että se on satojen vuosien niin kuin mallia, ja puhutaan jostain rasismista, niin rasismihan on ollut tieteessä, niin kuin länsimaalaisessa tieteessä hyväksytty, että valkoiset on parempia niin. Ja se on niin kuin ollut tiedettä. Niin se on hidasta. Mutta kyllähän se niinku on nyt muuttunut paljon parempaan suuntaan. Ja sitten kun ajatellaan jossain taloustieteessä sitä, että mitä me oltiin vaikka 10 vuotta sitten, 20 vuotta sitten, niin kyllä se niinku ymmärrys siitä, että ei ihmiset ole niitä niinku, tavallaan rationaalisia rahaa maksivoimia yksilöitä. Et siihen tulee koko aika, niinku tulee lisää näitä ajattelutapoja. Ja se, että minkä takia mä ylipäätänsä niin kuin mä pystyn olemaan vaikka äänessä ja mä pystyn olemaan tässä sunkaan puhumassa sillä, että mun ei tarvitse pelätä esimerkiksi sitä, että mä saan potkut. Tavallaan sitä, että mä en ole uskottava ekonomisti, koska mä tiedän, mihin maailma on menossa ja mä tiedän, että mä oon historian oikealla puolella. Se, ja mä huomaan sen, että kun mä pystyn puhumaan tästä, mulla tulee niin, että nuorilta tulee sitä kiitosta ja nuoret tulee kiittämään mua siitä, että vitsi, että mä pystyn niin kuin myös sun ansiosta puhumaan näistä mun arvoista. Mun ei tarvitse mennä siihen, että mä alan dissaa naisia tai niin kuin ajattelemaan, että tasa-arvokysymykset ei ole tärkeitä ja että talouskasvu on ainoa oikea, niin kuin, tai tavallaan se BKT, BKT-addiktio, se ainoa oikea. Niin, ja se, että voi niin kuin mahdollisuus opiskella vaikka donitsitaloutta tai feminististä taloutta tai mitä tahansa, niin kyllä se on niin kuin se, mikä mua motivoi. Ja se, että mä oon huomannut myöskin sen, että ei noissa niin kuin ekonomistipiireissäkään, niin ei kukaan ole tullut sillain niin kuin haukkumaan. Moni on tullut kiittämään ja on sillain, että on niin kuin mahtavaa, että on niin kuin uusia ajattelutapoja. Niin kyllä se motivoi. Että enhän mä niin kuin lähtisi tekemään tätä ja mä ymmärrän, minkä takia niin kuin monilla, jotka on puhunut tavallaan tai on kritisoinut vielä 10 vuotta sitten, niin mä tiedän ekonomista, jotka on kritisoinut tätä niin kuin nykyjärjestelmää, niin ne on saanut ihan hirveästi niin kuin lokaa niskaan ja se on sulkenut ovia. Ja se on niin kuin se, mikä on huolestuttanut, koska mullekin silloin, kun mä aloin näistä jutuista puhumaan ehkä 2 vuotta sitten niin kuin sillai kovempaan ääneen, niin mulla on tullut siis nuoria opiskelijoita sanomaan, että kiva, että sä puhut näistä, että mä oon samaa mieltä, mutta en mä uskalla näistä puhua, koska pelkää sitä stigmaa ja pelkää, että sä niin kuin munat oman uras. Joo, ja toi on niinku yksinkertainen asia, jonka yksinkertainen idea periaatteessa, jonka ympärille tämä keskusteluohjelmakin on vähän niinku syntynyt, että jos ei me puhuta meidän niinku ihmetyksen aiheista ääneen, niin se on niinku pienin askel, mitä me voidaan tehdä. Että jos ei kukaan sano ääneen, että tämä on vähän outoa. Tämä on niinku, siis toi Keisarin uudet vaatteet on ollut mulle tosi inspiroiva loru viime vuosina, että kun siinä näkyy niin hyvin se, että kuinka ne, että siinä saatiin esitettyä se, että jos et sä näe niitä vaatteita, niin sä oot daiju. Ja sitten se vaadittiin se lapsi, joka uskalsi sanoa ääneen, että hei, että sen kikkeli näkyy. Ja se, että niinku, se on täydellinen narratiivi tästä, ja se on niin kuin ollut se syy, mikä on inspiroinut mua niin kuin pyrkimään kohti politiikkaa, että politiikan sisällä olisi ihmisiä, jotka puhuisivat kriittisesti politiikan käytännöistä, taloustieteiden sisällä olisi ihmisiä, jotka puhuisivat kriittisesti taloustieteen, ja se on niin pieni asia, niin pelottava asia, että just toi esimerkki, että tässä on ollut meillä ilmapiiri, jossa kuka tahansa, joka kritisoinut markkinataloutta tai demokratiamalleja tai muuta, niin sitten on aina voitu sanoa, että poika kautta tyttö ei vaan ymmärrä. Että se ei vaan niin kuin, että se ei tiedä, miten maailma makaa. Ja sitten, kun siinä on myös se, että kun meidät on niin hyvin koulutettu kaikki lapsesta asti menestymään. Se on meidän duuni, menestyä erilaisissa paikassa. Se tulee meidän vanhemmilta, me halutaan tehdä meidän vanhemmat ylpeäksi meistä. Niin mihin tahansa kisaan osallistuminen, niin se ei tee hyvää sun menestymiselle, jos sä kritisoit sen kisan sääntöjä. Niin. Tämä oli se itse asiassa se, että mä oon ehkä itsekin, niin kuin, mä oon todella kilpailuhenkinen ja niin kuin, tiedän, mitä vaatii menestyä, mitä niin kuin, vaatii se, että mä saan niin kuin, esimerkiksi mun tavoitteet tehtyä. Niin kyllähän mä oon sen tiedostanut jo silloin opiskeluaikana, että
että jos mä lähden tästä, niin mulla ei ole mahdollisuutta kritisoida. Tai mä oon tietänyt ne valtarakenteet. Ja että kun mä oon tietänyt sen, ehkä jotkut ei ole tietänyt, eikä ole ehkä niinku pystynytkään tavallaan, että se on ollut varmaan niin vastoin omaa arvomaailmaa tai sitä, niinku, että miten näkee maailman. Niin mä olin sellainen, että mä tiedän, että se kärsimys tai se, että mä niinku käyn nämä opinnot läpi. Ja itse asiassa nytkin niinku musta tuntuu, että mitä enemmän mä niinku pääsen tähän syvemmälle, niin mulla on tullut ajatus siitä, että mä en voi edelleenkään lähteä tästä, että jos mä haluan tehdä tohtorin tutkinnon, niin mä teen sen taloustieteestä, koska mä teen sen niinku siellä tieteen sisällä. Että tavallaan se, että jos mä kritisoin ulkoa päin, niin se on hyvä sanoa ihmisille, että no tehkää tuota tiedettä eri tavalla. Mutta sitten mä oon silleen, että jos mä sanon muille noin, niin kyllä mun pitää tehdä se. Tavallaan, että niinku, mun pitää tavallaan ehkä sitten näyttää esimerkkiä. Ja sitten tästä on niinku lähtenyt ajatus siitä, että jos mä oon koko ajan, että opettakaa eri tavalla, niin miksi mä en voi olla se esimerkki ja perustaa jotain kurssia yliopistoon? Joo, ja toi on niinku hassu analogia. Mä oon kasvanut uskonnollisessa yhteydessä lestadiolaisuudessa, ja sitten mä oon niinku digannut läpi enemmän elämäni. Sitten kun mä oon päässyt siitä ulos, niin mä oon niinku digannut vähän kritisoida sitä tai esittää kysymyksiä ja muuta. Ja tosi nopeasti jo silloin nuorena mä tajusin sen, että hei, tämä lestadiolaisuus toimii niin, että jos sä sen sisällä kritisoit sitä lestadiolaisuutta, niin lestadiolaisuus ei vaan enää pidä sua lestadiolaisena. Kyllä. Kritisoimalla sitä koneistoa sä oot yhtäkkiä ulkopuolella saman tien. Niin musta tuntuu, että joku demokratia ja niin kuin esimerkiksi kauppatieteen, ne toimii vähän samalla tavalla. Että jos sä kritisoit kauppatieteen tiettyjä perustotuuksia, niin sit sä oot jo hippiytynyt. Sä oot niin kuin, sä haiset pahalla ja sun tukka takkuuntuu, että sä oot niin kuin ajautunut sen niin kuin kylän ulkopuolelle. Että sä et oo enää menossa kohti Goldman Sachsia ja sä et, niin kuin, sä et pääse 40-vuotiaana eläkkeelle, mitä ikinä. Ja sitten se, mitä sanoit aikaisemmin tuosta niin kuin historian oikealla puolella olemisesta ja siitä, että sä tiedät, mihin maailma on menossa, tai sulla on niin kuin vahva fiilis. Mulla on visio. Niin, ja mä oon nyt vähän niin kuin ollut viime aikoina semmoisen vedenjakajan päällä, että mulla oli viimeiset joten 10 vuotta tosi selkeä kans, että mihin tää menee, mitä tapahtuu, että niinku, että niinku, sorry dinosaurukset, että kaikki mitä nämä jättiläiset touhua, ne on vaan niinku dinosauruksen semmosia kouristeluja. Mut sitten mulla on tullut vähän semmoinen fiilis siitä, että kun just tämä menestymisen vaatimus ja se, että minäkin haluan onnistua ja mä oon nähnyt, kun muilla on kivitalot ja niinku jotkut bemarit, niin miksei mullakin oikeus, niin se on pirstaloitunut niin kuin miljardeiksi ihmisiksi ympäri maailmaa, jotka ei koe omaksi niin kuin ei kukaan meistä koe omaksi tehtäväkseen tätä niin kuin heittäytyä junan alle poikittain, ja sitten jos me halutaan olla kilttejä ympäristöä, tai niin kuin silleen hyviä lapsia ympäristöä, niin sitten niin kuin mennään siihen menestyskilpailuun, niin sitten mulla on tullut rinnalle se, että joo, mustakin tuntuu, että mulla on visio ja näkemys siitä, että mihin tämä menee, ja niin kuin 50 vuotta, niin suuri osa tästä, mitä me nyt tehdään, näyttää ihan urpolta, ja me naureskellaan itsellemme, että oltiinpa skiimassa, ja bla bla bla, mutta nyt mulla on syntynyt, että voitaisiin mennä niinkin, että, niin kuin, että me ei vaan suostuta päästään niistä irti, että meillä on se turveteollisuus, ja meillä on ne, mitä meillä on, ja sitten 100-150 vuotta tästä, niin ilmastonmuutos on mennyt tosi pahaksi, paljon maa-aloja menee asumiskelvottomaksi, tulee muutama iso sota, bla bla bla, ja sitten me puotetaan niinku ihmisten väkimäärä jostain 8 miljardista jonnekin 4 tai 3 miljardiin muutaman vuosikymmenen aikana, ja sitten me vähän niinku aloitetaan alusta uudelleen, niin, että me ei vaan olla tarpeeksi jotenkin fiksuja luopumaan siitä, mitä me jotenkin ajatellaan, että meille kuuluu. Että me jokainen ansaitaan se auto sekä mulle että mun muijalle ja niinku siis se kaikki, että tää on vaan tämmöistä niinku kilpailukiimaa. Niin se, siitä on tullut jotenkin semmoinen niinku vaihtoehto, että voi tässä käydä niinkin, mutta mä toivon, että se ei, tai että mä saan pidettyä itseni irti siitä kyynisyydestä, että, niinku, että mä en sen vaihtoehdon läsnä olemisen vuoksi lakkaa taistelemasta niinku sen vision puolesta, minkä kokee jotenkin järkeväksi. Se on ehkä se, mikä niinku pitää niin kuin sen rattaan pyörimässä ja mikä pitää itse siinä niin kuin toiminnassa, että pitää sen niin kuin eye on the prize tavallaan, että jos on visio. Mutta helpoksihan sen tekee, että on vastavoima, on toki niin kuin puheita sitä vastaan ja on puolueita, jotka ajattelee, että on niin tärkeää ja tätä talouskuriajattelua ja kaikkea. Mutta et kun mä tiedän, että siis mulhan niin kuin lähtökohtaisesti, minkä takia mä ylipäätänsä pystyin alkaa puhua tästä, oli, että mä olin Frankfurtissa Euroopan keskuspankissa, mä tein vuoden harjoittelun, ja siis siellä ei ollut yhtäkään, joka ei olisi ajatellut samalla kuin minä. Okay. Siis niin kuin, ja siis se on ehkä se, että keskuspankissa ja niin kuin rahoitusmarkkinoilla ymmärretään myös se niin kuin
myös se rahoitusmarkkinoiden voima ja se, kuinka paljon siellä on volyymiä ja se, että kuinka paljon niin kuin, se, että jos me ei vaikka säännellä sitä, niin meillä on riski semmoiseen niin kuin pankkikriisiin ja se, että kun meillä on varallisuutta siellä rahoitusmarkkinoilla, niin sitä täytyy ohjata ilmastokriisin torjumiseen. Et meillä on siellä aivan älyttömästi volyymiä ja niin kuin rahaa rahoitusmarkkinoilla kaikissa instrumenteissa, niin sitä pitäisi ohjata. Ja miten me saadaan näitä sääntelyllä tavallaan ohjattua. Ja et siellä on niin kuin se ajatusmaailma ja siellä on myöskin niin kuin ajatellaan sitä, että, no, että sitä pitää ohjata myöskin niin kuin varallisuutta, pitää ohjata myös niin kuin just tasa-arvon kehittämisen. Et siellä on se niin kuin ajattelu on siellä ja sitten mä tulin Suomeen ja mä olin ihan niin kuin, että mitä täällä tapahtuu. Mulla on se niinku kansainvälinen tuki ja sitten just tämä kollega, joka just tuli YK:lta Suomeen tai on ollut Maailmanpankissa, niin oli ihan niinku ihmeissään, että kun se kansainvälinen momentum ja se niinku hegemonia siitä ajattelutavasta on jo mennyt paljon eteenpäin, me ollaan todella jäljessä tavallaan niinku tässä poliittisessa keskustelussa Suomessa, välillä tuntuu, että me ollaan ihan takapajulla, niin se, että mä tiedän mihin, tässä on outo semmoinen niinku turvallisuuden tunne, että siis totta kai on niinku pelko perseessä, mutta että mä haluan uskoa siihen ja mä tiedän, että mä oon sen niinku historian oikealla puolella. Ja sitten koko ajan niinku luottaa siihen, että et no, mä teen tätä ja sitten niinku loppujen lopuksi mikä on pahin, mitä voi käydä. Että kyllä mä haluan niinku kuolla sellainen tietäen, että mä oon edes yrittänyt. Joo, mulle on ollut kans tuosta historian oikealla puolella olemisesta sellainen niinku fiilis. Mä otin vähän aikaa sitten tällaisen tatuoinnin, jossa on tämmöinen luola ja sitten sen ympärillä, niin pihalla on toi postiluukku, jossa lukee, että ei laskuja. Niin sitten tämä on ollut yksi, mulla oli, mä olin aika pahoissa taloudellisissa ongelmissa pari vuotta, niin sitten mulla oli semmoinen läppä, että kun kaveri kysyi, että miten menee, niin sitten mä sanoin, että mä oon googlaillut luola kuolemaa, että mä oon niinku tehnyt siitä semmoista niinku käsiteltävää. Niin sitten mun taloudelliset ongelmat johtui siitä, että mä otin loparit hyvästä duunista, johon mä en vaan uskonut. Mm. Niin sitten mulla on ollut tosi vahvana se, että historia oikealla puolella, mä teen niitä asioita kohti, mihin mä uskon, että on arvokkaampaa niin kuin vaikka epäonnistua taloudellisena yksilönä niiden arvojen puolesta kuin menestyä asioissa, joita ei koe omakseen niin. Tai joita ei koe pitkässä juoksussa arvokkaaksi. Ja sitten myös se, että tällaisissa näin monimutkaisissa ja vaikeissa ja monitahoisissa asioissa, niin meidän työtä ei voida arvioida niin kuin tässä ajassa, eikä välttämättä jälkeenpäinkään, mutta että meidän työllä voi olla, tai että millä tahalla tällaiseen toimintaan liittyvällä työllä voi olla merkitystä, joka just inspiroi niitä muita jatkamaan sitä samaa työtä. Niin tämä on niin monella taholla, niin kuin tähän on löydettävä niitä niin kuin palkitsemisia asioita. Ja tuossa niin kuin, että onhan se järjestelmä sillä edelleenkin perseestä, että jos me ajatellaan, että sä joudut lähtemään työpaikasta, joka on sulle vaikka toksinen tai siellä on henkistä väkivaltaa, ja sit sä ajattelet, että no, että hei, mulla on joku visio, mitä mä haluan tehdä, mutta sit sä et pääse sinne duuniin. Että susta tulee pitkäaikaistyötä vaan sen takia, että se järjestelmä ei toimi, tai että sit jotain, tai siellä on syrjintää, tai niin kuin jotain vaikka, että ajatellaan, että sä oot niin kuin vaikka etnisestä vähemmistöstä rodullistettu, ja sit sä et pääse vaikka sun nimen takia sinne työpaikkaan. Että sä oot niin kuin vääristä syistä ja sillä ei tahtomattasi ole työtön, ja sä tiedät, mitä sä haluat tehdä, niin eihän se järjestelmä niinkään pitäisi mennä, että tavallaan, että sä koitat niinku tavoitella omaa hyvinvointia, mutta sä et vaan pääse sinne, ja sit sulla tulee taloudellinen ahdinko, mielenterveysongelmia ja ehkä itsemurhia, tai siis niinku, että pahimmassa tapauksessa, niin se, että mulkin on, enhän mä tässä pystyisi olemaan, ellei mulla olisi mun työnantajan tukea. Tai siis, että enhän mä tiedän sen, millaista se on olla, että mähän on joutunut tavallaan paid my dues, tai sillä lailla, mä tiesin myös sen, että jos mä haluan uskottavuutta, mun pitää olla VM:ssä ja Suomen Pankissa ja EKP:llä töissä. Tavallaan se, että kyllähän mä oon halunnut niin kuin oppia ja nähdä, mutta se, että mä tiesin, että jos mä joskus alan puhumaan tästä, niin mulla täytyy olla se paperi, mistä mä näytän, että hei, että mä oon uskottava. Niin, myöskin se, että mä oon nuori nainen, niin mä oon koko aika, mä oon niin kuin jatkuvasti, mulla pitäisi olla CV mukana. Sieltä kattokaa, että kyllä mä jotain osaan. Mutta se on mun mielestä ollut myös se vähän, mitä mä oon kerännyt sun toimintaa seurata, niin se on ollut mun mielestä freesiä, että sä niin kuin rohkeudet mennä sille puolelle, että sä puhut niistä asioista, mitkä on sulle merkityksellisiä ja mitkä sä näet epäkohtina, tietäen, että se sun CV on siellä sitten, jos joku kysyy. Niin. Että kun se on tosi perseestä, että se sitten niin kuin siinä pitää yksilön itse saavuttaa se taso, että mä tiedän niiden asioiden olevan siellä ja sitten se tulee läpi. Joo. Ja mulla oli niin kuin, mä voin puhua omasta asiasta, koska mä ajattelen, että se on universaali ja se on niin kuin laajenevissa määrin universaali, mutta että mä olin ollut siinä vaiheessa melkein 10 vuotta yrittäjä, mä oon ollut mainos- ja markkinointi- ja viestintäalalla melkein 20 vuotta töissä, tai oon yli 20 vuotta tehnyt niitä töitä, ja mä voin niin kuin
vähän niin kuin sulla on ne CV, mulla ei ole mitään paperilla, koska mä en ole käynyt koulua, mutta mä oon tehnyt niin paljon duunia, että mulla on niin kuin kuitit. Mä voin näyttää, että niin, mä oon hyvä siinä duunissa, mitä mä teen. Ja mä olin yhdessä Suomen arvostetuimmista mainostoimistoista töissä. Mä tein isoille asiakkaille, mä tein pörssiyhtiöiden johtoryhmien kanssa töitä. Mun työstä arvostettiin, mun työpanosta arvostettiin, mulla oli korkea palkka, bla bla bla, musta pidettiin duunissa ja kaikkea muuta. Mutta kun mä menin iltaisin nukkumaan, niin musta tuntui siltä, että musta on enemmän yhteisölle haittaa kuin hyötyä. Mä lisäsin yritysten tuotteiden myyntiä, joihin mä en uskonut tai jotka ei ollut tarpeellisia. Tai mun työtä mitattiin sillä, että kuinka hyvin mä sain jonkun firman näyttämään vastuulliselta, vaikka me kaikki tiedettiin, että se ei ole. Ja kaikki mittarit, mitä yhteiskunta tarjosi mulle, oli kyse sitten työkkäreistä tai keloista tai mun vanhasta koulutuksesta tai mun niin kuin, sosiaalisesta ympäristöstä tai joka paikassa, niin joka paikassa sanottiin, että sä oot nyt hyvä ihminen, sä teet sen, mitä sun pitää yhteistyössä tehdä, sä tuotat bruttokansantuotetta, sä autat yrityksiä menestymään, sulla on hyvä palkka, sä oot, niin kuin, sua arvostetaan työelämässä, niin kaikki mittarit sanoi mulle, että sä teet nyt oikein, sä pysähdy ja jäädy ja tee sinne sitä, mitä teet. Ja sitten kun mä otin loparit, siksi, että mä en nukkunut enää öisin. Mulla oli niin paha mieli siitä, mitä mä tein. Joo. Mä otin loparit, niin joka paikasta sanottiin mulle periaatteessa, että tää on sun oma ongelma. Että, niin kuin, että sä oot itse niin kuin aiheuttanut taloudellisen ahdinkosi, löydä ratkaisuja. Niin kuin parhaat ystävätkin sanoo, että vuokra pitää maksaa. Että niin, samaa mäkin teen. Että mä teen duunia, josta mä en dikkaa, mutta vuokra pitää maksaa. Just näin. Ja sitten samaan aikaan meillä on se, että niin kuin valtionhallinnon korkeimmilta portailta sanotaan, että meidän pitää ottaa ilmastonmuutoksen vastainen taistelu tosissaan. Ja meille sanotaan, niin kuin, että mitä kaikkea meidän yksilöiden tehtävä on tehdä. Ja sitten kun sä niin kuin, ostaa enemmän vegaaniruokaa, vaikka niin, sulle työtä. Niin, that's your job. Niin, sun tehtävä on ostaa härkistä. Kyllä. Niin sitten, että meidän jotenkin kulttuuriset ideaalit ja jotenkin tällaiset ja sitten yhteiskunnan rakenteet, niin ne menee aivan eri tahtisesti. Ja tietyllä tavalla se muutos, jota kulttuuri meiltä toivoo, vaatii yhteisöltä tekemisiä, joka tekee siitä niin kuin järjestelmässä niin kuin tällaisen jonkun saatana kapitaan, itsetuhoisen kapinallisen. Ja mä mietin tuossa niin kuin tuosta sun storistakin sitä, että kun ajattelutapa on se, että maksimoidaan se määrä, että ylipäätänsä että ihmiset on töissä, meillä on töissä, ne tuottaa meille bruttokansantuloa ja maksaa veroja ja talous pyörii hyvin. Mutta se, että jos me tavallaan siinä yhteiskunnassa, missä me ollaan, se mitä meille tarjotaan, me ei saada unta, me sairastutaan, me ei pystytä tekemään töitä, niin mä just mietin sitä, että onko mahdollista, että sillä järjestelmällä, että jos olisi vaikka se perustulo tai joku tämmöinen mahdollisuus tuottaa itteensä ja tehdä sitä, mitä sä haluat tehdä, tuottaa niin kuin lisätuloa ja myöskin maksaa veroja totta kai, mutta et sillä niin kuin yhteiskunnan turvalla, ilman että sä pelkäät sitä, että sä et pysty maksamaan vuokraa tai että sä joudut kadulle, että se vähentäisi sairaspäiviä, se kasvattaisi tuottavuutta ja se niin kuin ylläpitäisi sitä parempaa, niin kuin ylipäätänsä sitä, että meillä ei tulisi enää ongelmaa, että miten me saadaan se työllisyys kasvua, kun meillä olisi niin kuin vaikka täystyöllisyys. Niin nämä on niin kuin sellaisia ajatuksia, että miten tällaisia ei puhuta enemmän. Niin kuin, että jos me ollaan koko aika niin, kuin, me ollaan niin addiktoituneet siitä, että se työllisyys täytyy nousta 75%, täytyy nousta 75%, niin leikataan työttömyysturvasta, aiheutetaan ihmisille lisää mielenterveysongelmia, lisää sairaspäiviä, lisää niin kuin kustannuksia yrityksille, niin me ollaan niin kuin, me tavallaan itse kaivetaan sitä kuoppaa, niin sitten musta olisi niin, kuin niin mielenkiintoista, että se käännettäisiin niin kuin päälailleen. Ja se, että kun se on se niin kuin visio, mutta se on hirveän vaikea olla myöskin niin kuin taloustieteilijä ja visionääri, koska sun pitää olla matemaatikko tavallaan, niin kuin sä ymmärrät, mitä mä meinaan. Mä kävin sitten sen, niiden lopareiden jälkeen mulla oli tietenkin niin kuin kova jotenkin prosessi selvittää, mitä mä voin tehdä ja mitä mä haluan tehdä, bla bla bla. Mä hain silloin eduskuntaa silloin keväällä ja bla, niin kuin näin. Ja sitten mä aloin sen vuoden jälkimmäisellä puoliskolla, mä aloin kiertämään yhteiskunnan virastoista ja ministeriöistä ja Sitralta ja ELY-keskukselta ja TE-keskukselta ja minne ikinä mä löysinkään, niin mä aloin kiertämään ihmisiä, jotka vastaa järjestelmien kehityksestä. Mä rupesin tapaamaan niitä ihmisiä, jotka vastaa digitaalisista järjestelmistä ja niin edelleen. Niin tämä työllistämisasia esimerkiksi TE-keskuksessa esiteltiin mulle joku bla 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 sanoi, että sulla on tuommoisia ideoita, sun pitää mennä tapaamaan tällaisia ihmisiä, jotka tekee tällaista työmarkkinatoria, ja niin kuin, olisiko se ollut ehkä sen nimi, ja menin TE-keskukseen tapaamaan niitä, ja ne sanoi, että joo, että hallituksessa on nyt tehty tämmöinen päätös, että työllisyystavoite on näin monta prosenttia tai näin monta työläistä, niin tämä palvelu, mitä me nyt tehdään, vastaa siihen.
Meidän tehtävä on yhdistää työpaikkoja ja työntekijöitä. Mm. Sitten mä sanoin, että no entä sitten, kun nyt, okei, tämä on varmasti kupla-ajatus tosi paljon, mutta silti tuntuu olevan trendi, että alle 30 nuorissa on paljon ihmisiä, joilla on ammattitaitoa ja kykyä osallistua yhteiskuntaa ja kaikkea muuta. Ne haluaa olla toimeliaita, ne haluaa olla työteliäitä, mutta ne ei halua mennä töihin. Ne perustaa toiminimen tai ne perustaa ukko.fi-tilin ja ne tekee firmoille töitä. Joo. Miten tämä järjestelmä vastaa siihen? Mutta sellainen työllisyys ei ratkaise meidän työllisyystavoitteita. Et hallitus on esittänyt tavoitteekseen, että meillä on näin monta ihmistä töissä. Kyllä, jollain. Niin, niin vaikka samaan aikaan me kasvatettaisiin meidän kansalaisista 300 000 ihmistä siirtyisi työllistämään itsensä se, ja tekisi päivittäin töitä, niin se ei ratkaise sitä hallituksen tavoitetta sitten työllistämisestä. Ei saa. Ja siis niin kuin, että meidän yhteiskunta on täynnä tällaisia asioita, joissa ne poliittiset tavoitteet ja poliittiset puheet ja poliittisten puolueiden menestysvelvollisuus seuraavissa vaaleissa määrittää tällaisia asioita. Jep. Ja joka paikassa, ketä mä näin, niin mä tapasin virkamiehiä, jotka kohautti olkapäitä ja sanoi, että eihän tämä järkevää ole, mutta näin tämä on. Joo. Ja siis se oli todella, todella silmiä avaava. Niin kuin se oli silmiä avaava ja lohdullinen siinä, että mä en ollut hullu, että mä en ollut kuvitellut niitä asioita, mutta se oli myös tosi masentavaa, että ne kaikki ihmiset, joiden tehtävä näitä asioita oli muuttaa, sanoi, että ei, niin kuin, että mä oon se ihminen, joka vastaa Suomessa tästä asiasta, mutta mä teen sitä, mitä hallitus pyytää, ja se, mitä hallitus pyytää, on jotain, mikä näyttää puolueohjelmassa hyvältä. Että en mä voi tälle asialle mitään, mun duuni on tää. Niin. Ja niin kuin, että se kaikessa masentavuudessaan, niin se kuitenkin kuvitti sen ongelman vielä selkeämmäksi, että kyllä, missä meidän pitää onnistua, jotta jotain tapahtuisi. Onko sulla nimetä kansainvälisesti, ketä taloustieteilijöitä sä oot kattonut ylöspäin, ketkä on ollut sulle inspiroivia, ketä sä koet, että tällä hetkellä maailman taloustieteessä on semmoisia, jotka onnistuu kyseenalaistamaan jollain kiinnostavilla ja uskottavilla tavoilla niitä taloustieteen dogmia? No esimerkiksi tämä Matsukato, joka on nyt kirjoittanut tämmöisen, niin kuin, oliko se Mission Economy, se oli itse asiassa Suomessakin eduskunnassa, piti niin kuin, tämmöisen esitelmän tai oman tämmöisen puheenvuoron siitä, miten pystytään niin kuin järjestämään uudelleen ehkä taloutta. Se on yksi. Mulla on sitten, no sitten tämä Kate Raworth, joka on kehittänyt tämän Donitsitalouden. Sen kirja on ollut niin kuin todella, todella lähellä mun niin kuin ajattelutapaa. Ja sitten viimeisin ehkä Stephanie Kelton, joka on yhdysvaltalainen hyvin menestynyt ekonomisti, joka puhuu tämmöisestä. Siellä kirjoitti kirjan Deficit Myth, eli alijäämä myytti siitä, kuinka niin kuin me ollaan ajateltu tavallaan sitä, että alijäämä olisi sama asia kuin, että me ollaan siis niin kuin taloustieteellisessä keskustelussa ajatellaan tämmöistä velkaa ja alijäämää samalla tavalla kuin yksilön velkaa, niin sitten se ottaa kantaa siihen, että miten oikeasti järjestelmässä on kyse vaan valinnoista. Se, että esimerkiksi Yhdysvalloissa laitetaan vaikka kuinka paljon rahaa laitetaan vaikka sotateollisuuteen tai armeijan ylläpitämiseen, ja sitten tehdään niin valintoja siitä, että ei ole kuitenkaan niin kuin työttömyysturmaa tai niin kuin healthcare system on kuralla. Niin, että nämä on kaikki tavallaan niitä valintoja, mutta sitten, miten me viestitään siitä, että miten tavallaan se alijäämä. Myöskin niin kuin julkisessa taloudessa nyt on vähän eri asia niin kuin EK tai EU:ssa, koska meillä ei ole valuuttakurssia, mutta että Yhdysvalloissa ne pystyy manipuloimaan valuuttakurssia rahapolitiikalla, manipuloimaan sitä ja printtaa lisää rahaa. Mutta että kun me ollaan oltu niin peloissa, niin myöskin inflaatiosta ja korkojen noususta, niin sitten se niin kuin keskustelu muuttuu eri tavalla. Mutta että nämä on niin kuin ehkä kolme semmoista mielenkiintoisinta, ja toki kaikki naisia niin on sillä lailla esikuvia, että on niin kuin paljon muitakin, mutta mä oon kanssa niin huono nimissä, että mutta toi on siis, tai ei se ole siisti, mutta se on niin crazy toi militaarikompleksi ja koko toi puolustusbudjettiasia, kun siitä on vedettävissä koko puolustuskulttuurista ja maanpuolustuksesta ja niin kuin ehkä militarismista ja semmoisesta niin kuin sotateollisuudesta on vedettävissä suorat langat siihen, että poliitikko puhuu kansalaiselle turvallisuudesta ja myös ehkä niin kuin mahtavuudesta, varsinkin Amerikan tapauksessa, että Suomen maanpuolustus ei ehkä liity siihen, että me ollaan mahtava sotamahti. Jenkit on ehkä perustunut siihen, mutta kyllähän meilläkin on sitä, että maanpuolustusbudjettia ei juuri kritisoida, koska A, veteraanit, mutta sitten B, se, että meillä on oikeistopoliitikkoja ja muuta, jotka on oppinut vuosikymmenien aikana sanomaan, että on tärkeää, että on maanpuolustus, niin kuin vedotaan semmoisiin niin kuin pelkoihin ja uhkiin ja sellaiseen. Mm-hmm. Niin toi on ihan crazy, mihin se on Jenkeissä mennyt. Tai se, että meillä ollaan vetämässä nytten, nyt ilmeisesti saattaa olla, että se niin kuin ostosreissu vähän nyt kyseenalaistuu ja ehkä myöhästyy näiden niin kuin sotalentokoneiden kanssa, ehkä. Mutta siinä on niin vitusti rahaa ollaan laittamassa taas siihen, että meillä on niin kuin semmoisia
niin kuin laitteita, jonka jokainen osa on kehitetty siihen, että se on mahdollisimman tehokas tappamaan muita osia. Kyllä. Ja sitten se maksaa miljardeja. Ja se on ok. Ja se on tosi ok ja se on tosi crazy. Se on kyllä. Feministinen ekonomia, taloustiede. Mikä erottaa sen tavallisesta taloustieteestä? No itse asiassa nyt mulla tuli just mieleen, kun sä kysyit myös mun lempparitaloustieteilijöistä, niin Marilyn Waring, joka on 88 kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin If Women Counted. Huh. Niin tää on niinku, no feministinen taloustiede, mä ehkä niinku omassa tämmöisessä popularisoinnissa vien sitä vähän eteenpäin, kuin mitä se on perinteisesti ajateltu tarkoittavan. Se on niinku sukupuolten välisten niin kuin epätasa-arvioiden huomioimista taloustieteessä. Ja siinä on niin kuin erityisesti kiinnitetty huomioon esimerkiksi palkattomaan hoivaan, siihen, niin kuin, että miten bruttokansantuote ja tilastointi ylipäätänsä ekskluudaa naiset. Että on yksi tosi mielenkiintoinen kirja kuin tämä Näkymättömät naiset, joka kertoo niin kuin koko siitä tavallaan tilastoinnin ja tämmöisen historiallisen tieteen tekemisestä, kuinka se on vääristynyt ja hyvin miehistä. Se niin kuin, tavallaan ei huomioi naisia kaikissa tilastoinneissa ja myöskin niin kuin tämmöisiä epätasa-arvon mittaaminen on hirveän vaikeaa, koska meillä ei ole tämmöistä sukupuolittunutta tilastointia ja sehän vaatii resursseja. Hmm. Se vaatii osaamista, mitä sitten ei ole, niin sitten se ei koskaan tehdä. Niin se on hirveän vaikea myöskin analysoida sitä, miten vaikka talouspolitiikka vaikuttaa tasa-arvoon. Sukupuolten väliseen tasa-arvoon. No sitten tämä hoivakysymys on niinku yksi, kuinka paljon meidän vaikka bruttokansantuote, jos me otettaisiin huomioon se työ, mitä naiset edelleen suurimmaksi osaksi tekee palkatta, kuinka paljon meidän bruttokansantuote kasvaisi. Mm. Mä en muista tarkkaa numeroa, mutta se meidän tilastokeskus tekee esimerkiksi vaihtoehtoisen bruttokansantuote, mikä on niinku merkittäviä summia, että jos me tavallaan huomioitaisiin tämä työ, mitä naiset tekee. Sitten se niinku kysymys siitä, että no, et miksi sitä pitäisi huomioida. Jos me ajateltaisiin niin, että kaikki naiset, jotka tekee tätä palkatonta hoivatyötä, menisi lakkoon vaikka päiväksi, ei tekisi mitään, niin miten tämä yhteiskunta pyörisi? Miten me voidaan tavallaan arvottaa sitä, että jos naiset tekee palkatonta työtä, tekee edelleenkin, vaikka naiset käy töissä, niin tilastojen mukaan naiset tekee enemmän kotitöitä kuin miehet. Niin jos ajateltaisiin, että naiset ei teekään tätä, niin miten se vaikuttaisi vaikka mielenterveyteen, miten se vaikuttaisi siihen, että meidän talouden rattaut pysyisi niin kuin kärryillä. Niin tämä kaikki ottaa siihen niin kuin huomiota. Lisäksi niin kuin, tässä niin kuin feministisessä taloustieteessä keskitytään tämmöisiin niin kuin sukupuolten väliseen epätasa-arvokysymyksiin, mutta myös kaikkien niin kuin vähemmistöryhmien epätasa-arvokysymyksiin ja siitä, että kuinka niin kuin just esimerkiksi rasismi vaikuttaa, kuinka valtarakenteet vaikuttaa siihen niin kuin epätasa-arvoon ja siihen niin kuin hyvinvointiin, mitä meillä on. Ja sitten just nämä kyvykkyydet, mistä mä puhuin. Että neoklassisessa taloustieteessä ajatellaan, että meillä on kaikilla mahdollisuudet rikastua, kun meillä on vaan niin kuin se tavallaan väylä siihen. Että esimerkiksi jos meillä on niin kuin julkisesti tuotettu koulutus tai meillä on julkisen niin kuin ilmainen koulutus, niin eihän tämäkään niin kuin Suomessakaan tavallaan sit ole ihan ilmainen, kun jos sulla on toisen asteen opinnoissa, vaikka sun täytyy maksaa sun kirjat. Niin. Tai, et siinä on niin kuin tämmöisiä pieniä nyansseja, eikä ne olekaan niin, kuin niin enää nyansseja, sit kun aletaan miettiä, että et vaikka on yksinhuoltaja äiti tai joka elää vaikka köyhyysrajan alapuolella tai hyvin niin kuin minimipalkalla. Ja sitten on myös tutkittu sitä, että köyhyys periytyy ja koulutusaste periytyy. Niin tämmöisiä juttuja, mitä ei välttämättä oteta huomioon, niin se niin kuin feministinen talous ottaa huomioon. Ja siinä on niin kuin kolme semmoista niin kuin näkökulmaa tai osa-aluetta on just nämä niin kuin kysymykset, mitä kysytään. Kysytään, niin kuin ehkä kyseenalaistetaan sitä, että mikä on talouskasvun tarve. Siinä on, niin kuin, mä puhun niin kuin myös, tai ajattelen, että kaikki ilmastokysymykset on feministisiä, koska se liittyy tasa-arvoon. Se on toki, niin kuin, että aina ilmastokysymys on mun mielestä tasa-arvokysymys, koska jos me ei oteta sitä huomioon, niin se kasvattaa epätasa-arvoa. Ja sehän on niin kuin, että esimerkiksi koko ilmastokriisin kustannukset niin tulee kohdistumaan eniten köyhille. Ja tämä on niin kuin, joo. Tämä siis nopeana huomioon vaan tuohon, että niin paljon kuin mulla ei ole, tai siis niin vähän kuin mulla onkaan ongelmaa tunnustautua feministiksi, niin mulla on välillä ongelmia feminismisanan kanssa, koska se ei ole aina paras niin kuin kaikessa käytössä. Et esimerkiksi jos puhutaan ilmastonmuutoksen feministisestä näkökulmasta, niin se aukeaa paljon helpommin, jos puhutaan ilmastonmuutoksen tasa-arvon näkökulmasta. Tämä on joo, ja tämä on itse asiassa niin kuin käsitteenä tosi mielenkiintoinen kysymys, koska mäkin tein vähän aika sitten toissapäivänä sellaisen Twitter-kyselyn, missä mä niin kuin mä oon niinku ihmetellyt sitä, että minkä takia esimerkiksi ekonomisteilla on niin paljon vaikeuksia. Ekonomistit, jotka kannattaa tasa-arvoa, niin on hirveä vaikeus identifioitua feministiksi. Ja mä en sit niinku, no mulle se ei oo,
koska mä haluan tuoda sen esiin, että mä kannatan tasa-arvoa. Hmm. Ja mun mielestä intersektionaalinen feminismi, nykyajan moderni feminismi, on pelkästään tasa-arvon kannattamista. Se on sitä, että me halutaan kaikille väestöryhmille tasa-arvoa. Ja feminismi, ehkä kun se on, voiko se olla sitten siitä, että se on lähtenyt semmoisesta niin kuin mies-naista, se on niin kuin naisasialiike. Niin. Sitä ajatellaan, että se on niin kuin sovinismin vastapuoli. Niin. Jotenkin näin, ja se on niin kuin, mutta esimerkiksi sekin, että kun se on naisasialiike, niin se on tavallaan syrjityn väestöryhmän nostamista tasa-arvoiseen tilaan. Ja tämäkin on se, että se voi olla monille sitten niin kuin ne, jotka ajaa miesasialiikettä, niin ajattelu siitä, että kun sä oot ollut niin pitkään, vuosisatoja etuoikeutettu, sä oot ollut se ainoa ryhmä, niin kuin yhteiskunnassa, joka on merkinnyt, tehnyt historian, niin kuin it's history. Ja niin sitten kun sulta, niin kuin, kun naiset ja muut väestöryhmät pyrkii siihen tasa-arvotilaan, niin se niin kuin ylipäätänsä sen niin kuin etuoikeuden, myös niin kuin tasa-arvoon pyrkiminen voi tuntua alistamiselta. Joo, koska sulla on ollut se etuoikeus, niin sitten sä ajattelet, että etuoikeutettuna sä oot ansainnut sen, se on niin kuin semmoinen neutraali, se on se oletusarvo. Ja sitten kun ajatellaan, että toinen tulisi sunkaan rinnalle, niin sittenhän sä, niinku, jos sä katsot sitä vaan omasta näkökulmasta, niin sitten sun niinku arvo alenee. Niin tämä on jotenkin sillä lailla käsittämätöntä, tai mä en ymmärrä sitten itsekin, kun on valkoinen nainen, on toki etuoikeutettu monessa mielessä, niin se, että kun on tutkinut tätä niinku valkoisten etuoikeutettua asemaa, niin on alkanut ymmärtää sitä, että hetkonen, että mäkin olen etuoikeutettu ja mun täytyy puhua esimerkiksi rasismista tai siitä, miten niinku, rodullistetut naiset kokee tilansa Suomessa ja mun täytyy olla siinä taistelussa mukana. Niin se, että et miten sitten niinku, esimerkiksi tämä niinku, feminismi ja naisten tasa-arvo ja ylipäätänsä kaikkien niinku, väestöryhmien tasa-arvo, niin se, että sitä ajatellaan edelleenkin, että se on niinku, sovinismin vastakohta tai että se on jotenkin niinku, miehiä alistava liike. Ja näin se varmaan sitten on, ja mä tein sen kyselyn siitä, että onko ekonomisteja, jotka kokee olevansa feministejä, niin siinä oli 70% sanoi, että ei ole, ja 30% sanoi, että on. Ja sitten niin kuin muutama tuli siihen vastaamaan, että mä en koe olevani feministi, mutta mä koen aina kannattavani tasa-arvoa, ja tämä on se, mitä mä koitan niin kuin ymmärtää, että täytyykö mun sitten tavallaan niin kuin myöntyä siihen, että kun ihmisillä on joku sosiaalinen identiteetti, ja ne ajattelee, että feminismi on jotain, mitä mä en halua olla. Että se on vaan niin kuin, siis suhteissa rakentuva kokemus. Ja mä en ole feministi, mutta mä kannatan tasa-arvoa. Ja mulle se ei ole niin kuin, tavallaan, mun mielestä se on epäjohdonmukaisuutta niin kuin käsitteiden analyysissä, koska mulle se on niin kuin equal, sama asia. Mutta joo, tämä on just se, että kun meillä on ollut se semmoinen antifeministinen puhe, joka on onnistunut tekemään, esittämään sen asian niin, että se feminismi on niin kuin niin tärkeä tai ehkä tärkeimpiä asioita, niin kuin isoja liikkeitä, mitä feminismi on, niin mä oon kyllä vahvasti sitä mieltä, että se on paska brändi. Että se on huonosti nimetty siinä, niin, että siinä on se fem-etuliite, joka kyllä aiheuttaa meille, jotka, enkä mä sano, että mä oon mikään niin kuin silleen feminismin tuntija, mutta meille, jotka on ottanut tarpeeksi sitä selvää ymmärtääkseen, mistä siinä on kysymys, niin se ei teitä ongelmaa. Ja musta tuntuu, että meillä voi olla myös se tilanne se, että ihmisten yleisymmärrys feminismistä ja sen sisällöstä kasvaa, mutta samaan aikaan siellä on niin kuin ehkä pienenevä, mutta jotenkin silleen niin kuin ajatuksena tai ideana isohko semmoinen niin kuin köntti, johon liittyy tämä ajatus, että feminismi on sovinismin vastakohta ja kaikkea muuta, niin sitten just tollaisissa kohdissa, kun jotenkin vaikka esimerkiksi ilmastonmuutokseen liittyvä feminismi, niin välillä pelottaa just se, että ilmastonmuutokseen liittyvät tasa-arvokysymykset otsikkona voisi tiputtaa vähemmän ihmisiä sen keskustelun ulkopuolelle kuin ilmastonmuutokseen liittyvä feminismi. Tai se, että Suomessa on semmoista vaikka oikeistolaista jotain nettilehtipolitiikkaa tai yleisistä nettikirjoittelua, jossa päästään pilkkaamaan sitä, että Ruotsissa tehdään feminististä budjetointia nyt, että tarkoittaako se sitten jotain, että huovutetut hatut on halvempia. Niin kuin, että siis se on semmoista niin jotenkin, että se feminismi antaa niin kuin helpon pilkkakohan niille, niin jotka ei ymmärrä, mistä on kyse. Niin, se on ehkä just se, ja täytyisi ehkä niin kuin, en mä tiedä, tarkoittaako se sitten, että jossain vaiheessa niin kuin miettii, kehittää sitä, että ei ole feminististä taloustiedettä, vaan niin kuin tasa-arvon
huomioivaa niin, taloustiedettä. Tai humanistinen taloustiede. Niin, no se nyt varsinkin sit voisi aiheuttaa tai aggressioita. Tai inhimillistävä taloustiede, niin. Mutta kyllä mä ajattelen, että samaan aikaan on myös ehkä tosi tärkeää, että meillä on esimerkiksi feministinen taloustiede, että sitä feminismisanan tietynlaista neutraalisuutta niin. Tuetaan mahdollisimman monesta niin. Suunnasta. Nimenomaan, ja se on ehkä myös niinku sen naiset jälkeen, niin se on aiheuttanut niinku ekonomisteissakin semmoista ihmetystä, että mä en ole koskaan tiedä, mikä on feministinen taloustiede. Googletin sen, ja se on ilmeisesti kehitetty jo 80-luvulla. Että tavallaan heräämistä siihen, ja sitten niinku ehkä niinku ajatusta siitä, on käynyt toisen ekonomistin kanssa myös keskustelua, että kun hän oli sillä lailla, että mutta eikö feminismi ole niinku nimenomaan juuri tämmöistä niinku sukupuolten välistä tasa-arvoa. Mä olen sillä, että no, se on ollut ainakin joskus, mutta että nykyään moderni feminismi on kaikkien väestöryhmien huomioivaa. Ja jokuhan siinä on, että ne, jotka ajattelee olevansa tasa-arvon kannattajia, mutta ei feministejä, niin se on nimenomaan sit ehkä se semmoinen sosiaalinen identiteetti, mitä ei halua ottaa, vaikka se olisi epäjohdonmukaista. Tavallaan, että voihan se olla niin kuin, että ihminen tietää, että no, että mä en ehkä vähän syrjin jotain vaikka etnisiä vähemmistöjä syrjin vaikka työnhaussa, mutta en mä rasisti. Tai tavallaan niin kuin, että sä et halua identifioitua johonkin, niin. Vaikka sä tiedät, että sä teet jotain, niin siis kyllä mä sen ymmärrän, että onhan sekin todella inhimillistä, niin ehkä pitäisi sitten alkaa puhua siitä vaan niin kuin tasa-arvoisena, en mä tiedä. Mutta ehkä tuossa feministisen taloustieteen ajatuksessa tai nimessä, niin yksi tosi hyvä esimerkki on just toi, mistä mainitsit, toi BKT:seen piilotettu näkymätön työ, koska siinähän BKT:n laskijat tietyllä tavalla huijaa asioita, kyllä. Että ne jättää sinne näkymättömiä rakenteita, joita ei lasketa, jotka mahdollistaa sen koko jutun. Kyllä. Niin sitten jos sitä puretaan feministisestä näkökulmasta, niin se on, ja siinä nimenomaan tämä sukupuolten välinen kuilu tulee esille, niin sitten se on niin kuin helpompi ymmärtää se BKT:nkin valheellisuus tai semmoinen niin kuin harhaanjohtavuus. Just näin, ja siis ylipäätänsä kaikkia niin kuin valtarakenteita sitä, että minkä takia esimerkiksi, sekin on feministinen kysymys itse asiassa, että kuka tekee taloustiedettä. Kuka saa tehdä taloustiedettä. Siinä niin kuin voi ottaa esimerkiksi arviointia siitä, että minkä takia miesten ja miesvaltaisten alojen tieteitä ja niin kuin tiedehankkeita rahoitetaan edelleen Suomessa enemmän kuin naisten. Tai että minkä takia just siis, ehkä toi kysymys, mutta myös se, että minkä takia sit naisia hakeutuu vähemmän edelleen. Tai minkä takia niitä ohjataan tai kannustetaan vähemmän. Niin, no siis varmaan sekin, mutta ylipäätänsä vaikka niinku olisi joku sellainen kampanja, että naiset taloustieteeseen nyt, niin tästä on yksi tämmöinen niinku kansantaloustieteen aikakausikirjan kirjoitus ollut, että tulispa lisää tyttöjä niinku taloustieteeseen, ja siinä oli niinku hyviä niin kuin pohdintoja siitä, että miten esimerkiksi niin kuin naiset reagoivat vaikka eri tavalla kannustimiin, että just tavallaan ehkä semmoinen niin kuin rahan maksimointi voi olla niin kuin luotaan työntävää, ja myöskin sit se, että toki, että kun on miesvaltaisella alalla, niin sekin on tutkittua, että jos sä oot tavallaan yksi väestöryhmästä ainoana jossain huoneessa, niin sun on vaikeampi saada ääntäsi kuuluviin. Ja tämmöisiä asioita, niin sitten ehkä voi olla myös semmoinen niin kuin turvanhaku, että en mä halua jatkuvasti taistella, no tämäkin nyt niin kuin työmaa. Että mä haluan vaan niin kuin joka päivä olla niin kuin sellainen taisteluvalmiudessa siinä, että mä vaan teen omaa duuniani. Että onhan se raskasta. Tämä on varmaan myös yksi syistä, miksi mä lähdin mä oon nyt lähtenyt yksi kerrallaan kaikista sosiaalisista medioista, ja enää on niin kuin Instagram hoitamatta, mutta että kun yksi viimeisistä sillä jotenkin kannusti, mistä lähtemiseen oli, kun mä ajauduin kansainvälisenä naistenpäivänä Twitteriin, ja sitten siellä joku 23-vuotias kauppatieteiden opiskelija, kokoomus, ehdokas poika kertoi, miten koko naisen euro on käsitetty väärin ja ämmät ei ymmärrä. Niin haluatko kertoa tästä naisten euroasiasta taloustieteilijän näkökulmasta lyhyt avaus? Niin kuin iso facepalm. Siinä on niin kuin kaksi näkökulmaa, että ajatellaan, että se on niinku keskiarvoansio, on 83 senttiä edelleenkin niinku tilastokeskuksen mukaan. Nyt puhutaan Suomesta vai maailmasta? Suomesta. Joo. Maailmassa se on varmaan paljon alempi. Isommin, joo. Suomessa edelleen niinku tilastokeskuksen mukaan keskiarvoansio. Sitten niinku, tämä itse asiassa, minkä takia tämmöiset niinku yksittäiset numerot voi olla taloustieteessä vaarallisiakin, koska sä et niinku ymmärrä ehkä niiden oletuksia siellä taustalla tai niitä valtarakenteita tai suhteita tai ylipäätänsä sitä, niinku, mistä näkökulmasta sitä arvioidaan ja minkä takia. Tavallaan jokaisen, jos sä katsot jotain lukua ja sit sä alat niinku hajottamaan sitä osiin, niin sä ymmärrät siellä ne niinku taustarakenteet ja sen, että sit sun pitää alkaa myös vähän sellainen sosiaali
niin kuin suhteita ja valtarakenteita avaa siellä, että sä ymmärrät, mistä se luku tulee. Ja sen takia, minkä takia esimerkiksi joku Gini-kerroin, joka mittaa niin kuin tuloeroja tai BKT, niin voi olla vaarallisia mittareita, koska sä et ehkä ymmärrä sen. Niin kuin tavallinen kansalainen ei ymmärrä, mistä ne tulee, mutta se on hyvin yksinkertaistettu. Ja sen takia esimerkiksi tämä naisen euro, niin se tarkoittaa sitä keskiarvoansioa, mutta sitten jos me katsotaan vaikka niin kuin alakohtaisia eroja, niin Suomessa se on enää 97 senttiä. Et aloilla ajatellaan vaikka, että sairaanhoitaja, miehet ja naiset saa saman verran palkkaa, about. Sitten naisasiantuntijat vaikka mainostoimistossa saa about saman verran. Se on vain 97 senttiä. Se on vähän, mutta sekin on ero. Sitä ei huomioida myöskään tarpeeksi. Et sen pitäisi olla euro. Sitten kun aletaan miettiä sitä, että minkä takia sit se keskiarvo, että esimerkiksi naissairaanhoitajat saa paljon alempaa palkkaa kuin vaikka sähkömiehet. Ja sehän on, niin kuin, että sähkömiehet on paljon enemmän niin kuin miehiä kuin naisia, tai niin kuin teollisuusalo on yleensäkin niin kuin miesvaltainen. Ja paperimiehet, niin. Ja sitten on nämä niin kuin tai terveydenhuoltoala, joka on hyvin naisvaltainen. Ja siellä on niin kuin massiivinen palkkaero. Niin sitten puhutaan niin kuin siitä, että on ollut esimerkiksi joku sellainen kampanja, että lisää miehiä vaikka sairaanhoitajiksi. Et se on vaan kyse siitä, että miehet ei halua tulla sinne. Ja se voi olla myös se, että ehkä naisia ei sit kiinnosta vaikka sähkötyöt niin paljon kuin kiinnostaa, että se voi olla myös jonkinnäköinen niin kuin, tarve. Tai sitten joku semmoinen, että, no, että mä haluan mennä sinne, missä on paljon naisia, että mä koen olla niin turvalliseksi. Mä en tiedä, nämä on vaan tämmöistä spekulointia. Mutta et ylipäätänsä eihän se voi olla se ratkaisu, että me laitetaan niin kuin miehiä ja naisia eri paikkoihin, vaan niin kuin ylipäätänsä sillä alalla, mikä on samaa koulutusta vastaava, niin eikö täytyisi olla samanlainen niin palkka. Ja nämä on niinku arvokysymyksiä. Sitten toki niinku voidaan väitellä puolueiden kesken, että onko se tärkeää, että niinku keskiarvollisesti naisilla olisi sama palkka kuin miehille. Sitten sä voit ajatella kokoomuslaisena lukiolaisena, että ei se ole tärkeää. Että tavallaan ihan sama, että tehkää sit enemmän työtä. Sitten voidaan ajatella, että jos ansio on korkeampi miehillä, niin sitten on niinku ollut väitteitä siitä, että no, miehet tekee vaarallisempia töitä. No miehet tekee pidempää päivää, vaikka teollisuusalalla sitten on hirveän vaikea ajatella, että miten se suhteutetaan siihen niin kuin sairaanhoitajien korona-ajan kuormittamiseen esimerkiksi, kuinka niin kuin kuormittuneita ja uupuneita ne on, niin sitä on hirveän vaikea mitata, kun sä pystyt myöskin niin kuin, sitten, no vaarallisuuttakin on hirveän vaikea mitata, mutta jotenkin sitä pystytään sitten kai paremmin mittaamaan kuin uupuneisuutta. Niin sitten se, että on kaikki niin kuin sitä, että miten sä tilastoit, miten sä kehität niitä arviointeja, että se menee niin kuin todella sinne mikrotasolle. Ja tässä on niin kuin tosi pitkä tämä selitys, mutta se, että semmoinen, niin, ehkä se mun niin kuin täyspointti on, että niitä eroja on, ja semmoinen niin kuin yhden tavallaan tämmöisen niin kuin suhteissa rakentuneen ja ehkä niin kuin valtasuhteissa rakentuneen tämmöisen eroavaisuuden analysointi yhden numeron perusteella on tosi vaikeaa, mikä aiheuttaa aina sen, että kun sä otat yhden näkökulman, sä pystyt perustelemaan niin kuin sun arvoa. Tähän niin kuin näin. Ja tässä on niin kuin todella monessa esimerkiksi bruttokansantuotteessa ne on keskustellut siitä, että no täytyisikö sitten huumekauppaakin niin kuin mitata. Tai siis no, sehän on, tuottaa myös ihan yhtä lailla arvoa. Ja minkä takia sitä, että tavallaan, että jos naiset ei saa palkkaa hoivatyöstä kotona, niin minkä takia sitä tarvitsisi mitata. Niin, ja tuossa 87 sentissähän se 84, niin siellähän se niin kuin naisten tekemä ilmainen hoivatyö on yksi tekijä sieltä, kyllä, että kyllä. Jos naiset tekee suurimman osan tietystä piilossa olevasta työstä, niin se on pois sieltä tienaamasta sitä näkyvää euroa. Nimenomaan, ja siis just sekin, että tavallaan ajatellaan, että naiset saa olla töissä nykyään, mutta se, että esimerkiksi kun, jos me puhutaan vaikka siitä, että olisi tämmöinen niin kuin tasa-arvoinen vanhemmuus, niin kuin vanhemmuusloma, niin se, että miehet olisi vaikka niin kuin tyypillisesti yhtä paljon poissa tai jopa enemmän kuin naiset, niin sehän niin kuin mahdollistaisi myös sen, että olisi mahdollisuus edetä. Minkä takia vaikka naiset ei etene johtoasemiin, niin se voi olla, että sä varmaan se voi tippua myös siitä urakehityksestä, kun sä oot vaikka 3 vuotta poissa. Niin, tai siinä vähintään tulee semmoisia katkoja tai portaita, joita miehille näin, ei tule. Just näin. Että sit sulla tulee tää, ja sit sun niinku pitää työskennellä kovempaa päästäksesi sinne samalle tasolle, minkä takia sä et ehkä tuu pääsemään siihen samaan. Ja toi on kiinnostava ja monitahoinen keskustelu sitten myös, että jos ajatellaan vaikka, että niin kuin yksinkertaistetaan toi 83 euroa siihen, että no miehet saa euron siksi, että siellä on 1 000 000 miestä, jotka on töissä paperitehtaalla ja 1 000 000 naista, jotka on töissä terveydenhuollossa ja terveydenhuoltajien palkat on matalemmat kuin paperimiesten palkat, niin sitten noitten erohan on isolta osaltaan myös se, että ne miehet on töissä yksityisellä sektorilla siinä, missä naiset on julkisella kyllä, sektorilla. Kyllä, just näin. Tämä on se iso argumentti usein. Että se on, niin kuin sitten, se on se yhteiskuntapoliittinen asia, että mitä me arvostetaan Suomessa. Me ollaan joskus 60-luvulla AY-liikkeet ja niitä
sitten jäbät on saanut esitettyä, että nämä paperimiehet on niin kuin tärkeintä, mitä tässä maassa kyllä on, ja niiden palkan pitää alkaa nelosella. Mm-hmm. Ja sitten on syntynyt joku julkinen keskustelu siitä, että no, että tuolla on noita ämmiä, jotka haluaa sairaanhoitajaksi, että jos niille joku 2300 saadaan, niin hyvä. Niin, että ne haluaa töihin, niin että annetaan niille jotain. Nyt kun niitä ei enää saa raiskatakaan, niin ne haluavat töihin ja kaikkea. Tämä on mielenkiintoinen kysymys sitten, että koska näiden takanahan on sitten paljon myös semmoisia keskusteluja, joihin ei olla vielä edes kunnolla päästy, koska ollaan joutu aloittamaan perusasioista. Mm-hmm. Että esimerkiksi tässä, että kuinka paljon se, että naiset on enemmän hoiva-alalla, niin kuinka paljon siitä on johdettava siihen, että miehet ja naiset haluaa eri asia, kuinka paljon siitä on johdettava siihen, että miehet ja naiset on opetettu lapsesta asti eri asioihin. Mm-hmm. Ja siihen meillä ei ole vastauksia vielä. Niin kuin, tai että me ei olla voitu kunnolla niin kuin perehtyä edes noihin asioihin. Että voihan se olla, että isompi osa naisista, jos kysytään keskiarvoisesti, haluaa hoivatöihin kuin miehet. Mutta kuinka paljon sillä on tekemistä, että niin kuin lapsesta asti niin kuin ohjataan, kannustetaan ja näytetään niitä malleja tiettyyn suuntaan. Ja siis tuostahan niin kuin päästään sitten taas siihen, että jos me tutkitaan sitä, että kuinka paljon lapsuudessa vaikka miehen tai äidin malli tai kenen tahansa vanhemman malli vaikuttaa siihen, että mihin lapsi hakeutuu tai sen niin kuin kyvykkyyksiin, niin meidän täytyy sitten niin kuin liittää se lopulta myös siihen, että miten me lasketaan sitä epätasa-arvoa. Tai tavallaan niin. Myös se, että jos me halutaan päästä siihen, niin se ei ole välttämättä sit ajatella se, että no halutaan, laitetaan vaan miehiä enemmän sinne sairaanhoitajaksi, tai että laitetaan semmoinen kiva kampanja, missä on mies, joka on pukeutunut sairaanhoitajaksi, niin onko tämä niinku paras keino vaikuttaa siihen, että me saadaan sitä tasa-arvoa, ja tämähän on talouspoliittinen kysymys. Mm. Niin eikö me tarvita sitten myös sitä niinku sosiaalitieteitä siihen yhteyteen, että taloustieteilijät ja sosiaalitieteilijät tekisivät yhteistyötä. Tässä on myöskin niinku, käyttäytymistaloustiede, joka tai joku niin kuin psykologinen taloustiede, joka ottaa huomioon tämmöisiä asioita, mutta että se tavallaan pitäisi niin kuin päätyä myös siihen niin kuin mainstream-talouspolitiikkaan ja siihen, että miten jossain valtiovarainministeriössä tehdään näitä laskelmia. Onko jotain sellaista, mitä sä niin kuin haastaisit joko amatööritaloustieteilijöitä, eli meitä vasta tavallisia kansalaisia, jotka on oppinut ottamaan taloustieteen jonain asiana, jotka vaan fiksummat tietää, meillä ei ole tilaa kyseenalaistaa, tai sitten niistä taloustieteilijöitä, joista me ollaan vähän tälleen ehkä karikoidun pilkallisesti puhuttu, jotka ei suostu kyseenalaistamaan mitään, niin onko jotain sellaisia peruskysymyksiä, joiden pohjalta sulle on niin kuin tämä taloustieteen ajatus ja taloustieteen todellisuus niin kuin ruvennut murtumaan tai tuonut siihen niin kuin jotenkin uusia ajatuksia? Siis jotain, että mitä mä sanoisin näille niin, tyypille. Mitä sä pyytäisit ihmisiä, joten kannustaisit ihmisiä kyseenalaistamaan tai miettimään niistä totuuksista, mitä meille on opetettu? No ehkä mä sanoisin sillä lailla amatööritaloustieteilijöille sitä, että niinku, no ikinä semmoinen niinku dissaaminen ei auta. Tai tavallaan se, että niinku, ottaa semmoisen niinku keskustelevan asenteen ja myöskin siis totta kai se on aina niinku sitä, että mitä enemmän tietää, niin sitä enemmän tietää. Tai siis tavallaan, että sitä pystyy niinku esittämään oikeat kysymykset. Ja se, että mediasta, niinku, valtakunnan mediasta lukeminen näistä asioista ei aina riitä. Että sehän on niinku, se voi olla todella latautunutta, arvolatautunutta ja myöskin ehkä semmoista niinku talouspolitiikka keskittynyttä. Että se niinku, toki niinku aina opiskelu on hyvästä ja suosittelen niinku kaikille tieteenaloille opiskelemaan, jos opiskelee yliopistossa, niin käymään taloustieteen kursseja. Mutta myöskin osallistumaan sit siihen keskusteluun, että sitä niinku, mitä enemmän ihmisiä on siinä keskustelussa, mitä enemmän ihmisiä eri tieteenaloilta, eri taustoista osallistuu siihen keskusteluun, niin sitä paremmin se murtuu, se niinku, vallanpito siellä eliitissä. Hegemonia nimenomaan. Ja se on, mä tiedän, että se on niinku, vaikeaa ja se on raastavaa ja ärsyttävää, mutta ei niinku, Twitter ole ainoa tapa mennä siihen keskusteluun. Voi mennä niinku, hakea eduskuntaan, tehdä jotain politiikkaa tai ihan mitä tahansa, perustaa blogia tai jotain, mutta niin kuin osallistuu siihen keskusteluun ja se on niin kuin ehkä mitä mäkin pyrin tekemään sillä, että mä oon Instagramissa ja TikTokissa, että mahdollisimman moni osallistuisi siihen. Tekee siitä myöskin kieli on mitä niin kuin tämmöinen eliittitaloustieteilijä, ehkä tämmöinen karikatyyri käyttää, on se nimenomaan, no et sä ymmärrä siitä mitään, koska me puhutaan niin vaikeasti siitä, me käytetään semmoisia termejä ja jargonia, että vaan sit kun taloustieteilijä puhuu Twitterissä, kukaan muu ei ymmärrä siitä mitään, vaan me. Niin
puhutaan jostain hystereesistä ja tota, sekulaarisesta stagnaatiosta ja kaikki muut on sitten, että en mä tiedä tätä, niin mä oon ulkona. Niin tavallaan se, että yrittää yksinkertaistaa sen, ja se on myös niin kuin todella monella suomalaisella fiksulla ekonomistilla on myös tavoitteena, että puhutaan ihmislähtöisesti, osallistetaan ihmisiä siihen keskusteluun, koska se, mitä me tehdään, mitä ekonomistit tekee, kun meitä pyydetään joka paikkaa, meitä pyydetään, itse asiassa nyt mä tajusin kesken kaiken, että mä näin, että näin unta, että tota Nordean pääekonomisti Tuuli Koivuu pyydettiin niin kuin analysoimaan jotain toukkia tai jotain. Että tavallaan, että kuinka se on niin kuin täällä nyt, että ekonomisteja pyydetään niin kuin antamaan kommentteja vähän kaikesta. Niin sitten sehänkin on tavallaan ekonomisten sellainen valta-asema niin kuin yhteiskunnallisessa keskustelussa. Että jo media tykkää ekonomisteista ja pyydetään talousviisaita kommentoimaan vähän kaikkea. Niin se, että meillä on myös, kun on valtaa, on vastuuta myöskin ihan hirveästi, että puhua siitä semmoisena niin kuin tasa-arvoistavana ja osallistavana tieteenä myös. Joo, ja tässä näkyy hienosti se, että kun ihan vaan semmoisessa peruskeskustelussa, mitä käy tavallisten kansalaisten kanssa, niin kuin jotenkin lähtien yhteisöstä ja yhteisön toiminnasta ja rahasta ja suhteessa lainaa ja kaikkea muuta, niin ekonomistien ja taloustieteilijöiden valta siinä talousasiassa on sellainen, että ihminen sanoo, että mä luin lehdestä, kun yksi taloustieteilijä sanoi, ja se keskustelu loppuu kyllä, siihen. Tavallisille kansalaisille sanotaan, että suutari pysykö lestissään, älä osallistu taloustiedekeskusteluun, kun et ole kouluja käynyt, etkä tiedä, mikä on sekulaarinen stagnaatio. Ja taloustieteilijöillä taas tuntuu nyt kärjestettynä, että niillä on se viitta, että ei heidän duuninsa ole kyseenalaistaa taloustieteen tai markkinatalouden malleja, koska ne on annettu ulkopuolelta. Me ollaan vaan, jotka tietää, miten se toimii. Ei meidän tehtävää kritisoida. Niin just toi, mitä sanoit siitä, että laajempaa osallistumista siihen. Tämä liittyy mun mielestä kaikkeen meidän yhteiskunnalliseen keskusteluun, yhteiskunnalliseen kulttuuriin. Että me ei voida jättää asioista keskustelemista enää pelkästään niille, joilla on maisterinpaperit niistä asioista. Ei, nimenomaan, että se on kaikkien asia ja se on nimenomaan niin kuin mun mielestä, mikä parantaa sit sitä niin kuin demokratiaa. Että mitä enemmän ihmiset tietää, mitä enemmän niitä osallistetaan ja myös puhutaan tavallaan jokaisen ihmisen kielellä ymmärrettävästi, niin me saadaan myös, mun mielestä voi olla niin kuin jopa keino vähentää populismia. Että tavallaan, että mitä niin kuin, kun populismin keinot on puhua, antaa yksinkertaisia viestejä mahdollisimman vaikeista asioista, mikä voi olla jopa valheellista välillä. Niin se, että mitä ekonomistit niin kuin ei ehkä kaikki ymmärrä sitä, että kun me puhutaan myös näkemyksistä ja siitä tieteestä sillä lailla, että me viestitään sitä hyvin, niin se myös saattaa sitä populismia niin kuin minimoida. Mutta ehkä vielä tuohon, että kun sä kysyt, että mitä voisi sanoa niille niin kuin ekonomisteille, jotka pitää sitä valtaa, niin mä haluaisin sanoa sen, että niin kuin jokaisella, me ollaan ihmisiä, jotka tekee tiedettä, on niin kuin voidaan ajatella, että on esimerkiksi, siis taloustiedehän on yhteiskunnallinen tiede. Jokaisella yhteiskuntatieteilijällä on joku arvomaailma. Musta on hirveän vaikea ajatella, että joku syntyy, ihminen syntyy ja sitten se kasvaa omassa perheessään, kasvaa miten kasvaa. Että sille niin kuin olisi mukaan semmoinen niin kuin arvotyhjiö. Niin kuin, how? Niin sitten kun taloustiede ei ole luonnontiede, siis matematiikkaahan on hirveän helppo tehdä niin kuin ilman arvoja, koska se on niin kuin numeroita. Myöskin fysiikkaa ja tämmöistä niin kuin biologian tutkimusta, koska ne on faktoja, mutta kaikki yhteiskuntatiede, mikä niin kuin mallintuu suhteissa, valtarakenteissa, historiassa, kulttuurissa, niin se tulee myöskin, niin kuin, kun meidän pitää ajatella kysymyksiä, että mikä olisi hyvä politiikka, ja jos sä niin kuin arvostat vaikka niin kuin tasa-arvoa enemmän kuin voiton maksimointia, niin se toki tulee aina vaikuttaa siihen, niin kuin vaikka edes piiloviestissä. En sano, että niin kuin tieteilijät olisi, niin kuin tekisi oma arvoperusteista tiedettä, mutta ekonomistit, joilla on valta puhua mediassa, niin ne aina edustaa jotain, niin kuin valtiovarainministeriöä, SAK, EK, ETLAa, PTtä, mitä tahansa tutkimuslaitosta, ja myöskin niin kuin siellä, jos sulla on jonkinnäköinen arvomaailma siellä instituutiossa, missä sä oot, tai ympäristö, niin se vaikuttaa siihen, mitä sä tuut. Tai eturyhmä. Tai eturyhmä, mitä sä tuut niin kuin sanomaan. Ja se, että niin kuin mediaskin ymmärrettäisi se, ja ekonomistit pystyisi myöntämään sen, että meillä on joku näköinen arvo, ja se, että mitä me sanotaan, ei välttämättä ole neutraalia. Ja musta tuntuu, että se on niin kuin viime aikoina myöskin niin kuin tullut aika selväksi, että tässä niin kuin korona-ajankin keskustelussa on puhuttu, että poliitikoilla on omat ekonomistit, mikä on niin kuin vähän sellainen, no niinhän se vähän niin kuin on, että ei kukaan ekonomisti ole arvoneutraali. Mutta joo, toi on ehkä ollut se niin kuin ulkopuolisen näkökulmasta toi taloustieteiden ongelma tai haaste on ollut se, että
Vaikka on tiedostettu se, että nämä ei ole samalla lailla luonnontieteitä kuin biologiat, matematiikat ja fysiikat, niin. Mutta siitä on tehnyt luonnontieteitä se, että markkinatalous on absoluuttisesti ainoa oikea todettu malli. Niin kyllä. Ja että se niin kuin luonnontieteellisyys on perustettu siihen, että miten tämä nyt mihinkään muuttuisi. Nimenomaan, ja sen luonnontieteellisyys tulee siitä, että me koitetaan kvantifioida kaikkea. Niin. Me koitetaan kvantifioida kaikkea, mitä me ei ehkä pystytä kvantifioimaan, ja sitten kun me halutaan tehdä se, niin sitten siinä jää nimenomaan kaikki tämmöiset pehmeät, niin kuin kulttuuri, antropologia, sosiologia, psykologia. Inhimillisyys. Kaikki inhimillisyys, niin. Joo, ja sitten just se, että sillä kvantifioinnilla pystytään muuttamaan kaikki inhimillinen kärsimys tai ihmisille niin kuin väsymys, masennus, työkyvyttömyys, mikä tahansa, niin kaikki pystytään vaan niin kuin muuttamaan numeroiksi. Kyllä. Ja esittämään sitten kylmiä faktoja. Tämä just. Vaan nyt on kylmä fakta. Mä eilen ajauduin vahingossa YouTubesta katsomaan Sebastian Tynkkysen omalle tililleen laittamaa puhetta eduskunnassa. Mä en pystynyt katsoa sitä kokonaan, mua rupesi ahistaa niin paljon. Ei Sebastian Tynkkynen, vaan niin kuin meidän poliittinen käytäntö, mutta se, niin kuin, se puhuu 7 minuuttia, että miten te kehtaatte. Ja hän oli niin kuin me, ja sitten kaikki ne muut kansanedustajat oli te. Ja sitten se niin kuin sen 7 minuutin ajan se sai, mä katsoin ehkä 3 minuuttia, mutta se sai niin kuin yksinkertaistaa, että EU on sitä ja EUn tukipaketti on tätä ja miten te kehtaatte ja te teette nyt tätä ja tätä ja tätä. Aikamoista paatosta. Joo, ja sitä paatosta nyt tuntuu olevan aika paljon läpikentän. Kyllä. Multa on ohjelman katsojat on pitkään toivonut, että niin kuin vitun hippi ota joku taloustieteilijä sinne vieraaksi, joka kertoo, miten tämä meni nyt ihan plörinäksi. Mun pitää nyt jatkaa tämän taloustieteilijän etsimistä, joka niin kuin näyttää mulle kaapin paikan ja kertoo, että mä oon ymmärtänyt, että mä oon niin kuin lyönyt pääni lapsena liian monta kertaa. Joo. Tuhannet kiitokset sulle. Tosi siistiä, että teet mitä teet. Me tarvitaan ihmisiä, jotka puhuu vähän sitä vastaan, mitä on opetettu. Ja... voin kuvitella, että se inboxi ei välttämättä ole kaikista miellyttävin aina, kun siellä joo. on niin kuin silleen jätkiä, jotka tulee kertomaan, miten asiat menee. Inboxi niin voi... on ihan ok, mutta Twitteri on niin kuin... Aa, niin inboxiin just, tulee ne, että hei, mä tykkään tästä, mitä sä teet, mutta mä en halua kertoa sitä kellekään. Niin just, aivan joo. Okay. Mutta sitten Twitterissä on ne, jotka sanoo, että ei ole tarvitse tyttö ymmärtää taloustietoa. Joo, joo, just näin. Okay. Mutta hei, kiitos kaikesta, mitä teet, ja kiitos. Voimia kaikkea siihen paskaan, mitä tulee. Ja pidetään siitä meidän paremmasta visiosta kiinni, joo. jos tämä nyt menisi siihen suuntaan. Pidetään. Kiitos kutsusta, oli tosi kiva. Kaikkea hyvää. Kiitos. Kiitos. Eo.